Nyt sitten alkaa kommenttipuheenvuorojen osuus ja todellakin niin kuin, ja toivotan sitten myöskin yleisön vuorovaikutusta puheenvuorojen pitäjien kanssa ja sitten he ovat luvanneet jäädä tähän sitten keskustelun ajaksikin, mutta varmaan voi ehkä jo näiden puheenvuorojen jälkeen heti jo jotain kysyäkin sitten, että noin puoli tuntia on jokaisen näihin kolmeen varattu aikaa ja me voitaisiin aloittaa nyt tästä sitten tästä meidän asiantuntijaryhmän jäsenten puheenvuoroista. Mä en ole nyt ihan varma, mitä te olette suunnitelleet. Onko teillä yhteinen? Puhuttiin, että se muodostaa yhteisen kokonaisuuden, mutta heillä on myöskin yhteinen kokemus tästä arvioinnista. Ollaan puhuttu sitä, että voidaan kommentoida sisältöä, antia, merkitystä tästä arvioinnista. Tällaisia asioita, mitä nousi esille, että miten tämä arvioinnin hyödyllisyys ja miten tämä sähköinen koe soveltuu ja mitä ongelmia siihen voi liittyä. Ja näin, niin myöskin ne kaikki puolet siinä ihan tämän arviointimenetelmään ja tähän meidän toteuttamistapaan liittyvät kommentit ovat tervetulleita. Mutta aloittaako asiantuntijaryhmä sitten? Olkaa hyvä. Te tarvitsette tätä. Oi, mites mun laukku on siihen on hypännyt? No niin, kiitoksia. Ja tosiaan ehkä tässä voisi aloittaa kiittämällä Karvia tästä tosi kiinnostavasta projektista, mahdollisuudesta olla mukana tätä arviointia suunnittelemassa. Voisi sanoa, että oli varmasti aika hyvä oppimisen kokemus itsellekin käydä näin perusteellinen prosessi läpi ja nähdä samalla, että miten moniulotteinen asia tämä tämmöisen arvioinnin koko laittaminen on. Monta palikkaa täytyy sovittaa yhteen ja sitten vielä monien toimijoiden kanssa, erityisesti sit koulutuksen järjestäjien kanssa, jotka tämän arviointihomman sitten käytännössä siellä kentällä joutuvat läpi viemään, niin heidän kanssaan toimia. Mutta erityisesti oli mukava työskennellä tässä ryhmässä, eli tässä oli valtava hieno asiantuntijaporukka ja sitten Karvista vielä todella ammattitaitoinen ja asioihin paneutuva ryhmä, ja tässä oli niinku tekemisen henki korkealla. Kokoonnuttiin aika pitkän aikavälin puitteissa useita kertoja, että tosiaankaan ihan helposti ja tyhjästä ei kysymyspatteristo syntynyt. Mutta sitten itse asiaan ja kommentteihin, eli mä oon tosiaan Erkka Laininen ja työskentelen opetus-, kasvatus- ja koulutusalojen säätiö OHKA-säätiössä. Paljon olen ollut tekemisissä ammatillisen koulutuksen ja kestävän kehityksen kanssa, eli meillä on oppilaitosten kestävän kehityksen sertifioinnin järjestelmä, jonka puitteissa on varmaan tuommoinen lähes 50 ammatillista oppilaitosta arvioitu, ja oikeastaan nyt omat tämmöiset kommentit niin pohjautuu aika pitkälti siihen, että koitan vähän peilata sitä, että mitä tämä Karvin arviointi antoi ja mitkä on sitten oikeastaan ne omat tämmöiset kokemukset ja vaikutelmat näistä kestävän kehityksen auditoinneista. Mutta ehkä on hyvä aloittaa ihan tästä positiivisista havainnoista, joita Marikin nosti tuossa esille, että kyllä mä itse pitäisin tätä erittäin myönteisenä ja hyvänä asiana, että tämä opiskelijoiden tietoisuus ja toisaalta sitten myöskin tämä ikään kuin kokonaistaso tästä oppimisesta oli näin hyvää. Se kertoo siitä, että toivoa ei suinkaan kannata menettää, että meillä on varsin tietoinen ja näistä asioista kiinnostunut, motivoitunut sukupolvi, joka ammatillisessa koulussa opiskelee. Ja ehkä tässä voi vähän kiittää kyllä peruskoulujakin, että aika monen otteeseen on tässä ihan viimeisten vuosienkin aikana tullut opettajilta kommenttia, että kyllä siinä on ollut tällainen selkeä muutos, että jos vertaa sitä, että minkälaisia opiskelijoita peruskoulusta tuli 10 vuotta sitten versus mitä ne on nyt. Ja tietysti 2004 oli siellä peruskoulupuolella opetussuunnitelmauudistus, jossa kestävä kehitys tuli aihekokonaisuudeksi. Ja tällä varmaan on oma heijastumansa myöskin sit siihen, että tämä tilanne on näin hyvä. Samoin oli ihan myönteinen havainto se, että opettajilla tuntuu olevan hyvinkin positiivinen asenne kestävän kehityksen opetusta kohtaan. Olkoonkin, että he tässä oli ilmeisesti pikkusen valikoituneita, niin kuin tuossa aiemmin keskusteltiin. Mutta sitten ehdottomasti niin kun haastepuolella niin ensimmäisenä tarttusin tähän havaintoon, että opiskelijat oli sitä mieltä, että koulutus ei ehkä kuitenkaan anna riittävän hyvin valmiuksia työelämän kestävän kehityksen osaamisen tarpeisiin.
ja se, että sitä oppimista oli enemmän tapahtunut ihan muissa yhteyksissä kuin siellä oppilaitoksissa. Ja tämä tietysti herättää kysymyksen siitä, että miten me saataisiin sitten nostettua tätä oppilaitoksissa tapahtuvaa tietopainotteisen opetuksen tasoa ja ehkä myöskin sitä, että miten sitten jos tulevaisuudessa yhä enemmän opitaan siellä työpaikoilla, että miten tämä saadaan nivottua entistä paremmin tämä työpaikalla tapahtuva oppiminen ja oppilaitoksessa tapahtuva tietopainotteinen opetus kestävän kehityksen osalta yhteen. Ja tässä tietysti isona pointtina on se, minkä Marikin nosti esille, että erityisesti näyttää nyt siltä, että tämä heikoimmin toteutunut alue, ekologinen kestävyys, niin siinä on selvästi tarvetta tähän tiedon ammatillisen osaamisen parantamiseen. Mihin tästä sitten löytyisi lääkkeitä, niin kyllä mielestäni tässä yksi tärkeä tekijä on nimenomaan tämä opettajien täydennyskoulutus. Et niin kuin ihan tuossa alussa Mikael Hildenkin totesi, niin kyllä se ekologinen kestävyys ja ne reunaehdot, joiden puitteissa me joudutaan tätä tulevaisuutta tällä maapallolla ratkomaan, niin ne oikeastaan koko sen kestävyysajattelun perusta. Ja jotta se saataisiin sinne opetukseen mukaan, niin kyllä se vaatii opettajilta riittävää tietopohjaa näistä kysymyksistä. Koska jos se tietopohja on heikko, niin ei he pysty kytkemään näitä kestävän kehityksen ulottuvuuksia tai esimerkiksi vaikkapa isoja globaaleja kestävyyskysymyksiä, vaikka ilmastonmuutosta siihen opetukseen. Eikä sitä välttämättä edes uskalleta tehdä, jos ei olla ihan varmalla pohjalla. Ja samoin tietysti sitten on niin kuin oleellista, että tässä saataisiin tällainen, minulla on mielessä joskus vähän tällainen sipulimalli, että ensin on se oma työ ja työprosessi, että miten siinä se kestävä kehitys näyttäytyy. Ja sitten on se oma työpaikka, miten siinä saataisiin, niin kuin, ja se työympäristö, että miten siinä saataisiin tämä koko työprosessi näkyväksi ja hahmotettua se, että miten nämä kestävän kehityksen näkökohdat liittyy siihen työprosessiin. Ja tämäkin on todella tärkeä asia, että opettaja pystyy siinä opetustyössä nostamaan niitä asioita tietoisesti esille. Että ne ei ole vain sellaisia juttuja, että tässä nyt vaan tehdään ja toimitaan, vaan että pystytään niin kuin miettimään ja pohtimaan, että minkä takia joku asia tehdään tällä tavalla. Mikä vaikutus sillä on esimerkiksi vaikka sen koko oman ammattialan tuotantoketjussa tai tuotteiden elinkaaressa, mitkä ne kytkennät on sitten näihin laajempiin kestävyyskysymyksiin. Ja sitten tätä kautta nousee kyllä vahvasti esille myöskin se työelämäyhteistyön tärkeys. Ja tällä on nyt vahva yhteys siihen, että mitä tämä reformi tuo tullessaan. Ja mä itse olen ajatellut aika lailla semmoista niin kuin tulevaisuuden visiota, että tämä voisi mennä yhä enemmän tämä ammatillinen koulutus tämmöisen oppilaitosten ja työelämän kehittämis- ja oppimiskumppanuuden suuntaan. Eli tarvitaan semmoisia win-win ratkaisuja, että työelämä ei ole nyt vaan se osapuoli, jolle tulee tässä lisää vastuita, vaan voidaan oikeasti antaa oppilaitoksen suunnastakin jotain. Ja silloin se tarkoittaa sitä, että esimerkiksi työssä oppimista voisi kehittää siihen suuntaan, että sen avulla voidaan kehittää työpaikan käytäntöjä. Ja sitten taas vastaavasti, jos työelämän kanssa yhteistyö pelaa hyvin, niin sieltä tulee sitten taas oppilaitokseen välittömästi aina niin kuin ne alan viimeisimmät käytännöt, viimeisin teknologia. Ja ehkä tässä vielä just tulee sitten mukaan se, niin kuin se työpaikkaohjaajienkin rooli, että jos ne olisi yhä enemmän tämmöisiä, sanotaan, että vielä nämä ohjaavat opettajat ja työpaikkaohjaajat olisi tällaisia, jotka tekisivät paljon vahvempaa yhteistyötä, niin sitten siinä saataisiin tämä niin kuin käytäntöiden ja tiedon siirtäminen molempiin suuntiin toteutumaan paremmin. Sitten opiskelijat saataisiin siihen voimavaraksi kehittämään sitten työssä oppimisen kautta esimerkiksi niitä työpaikan käytäntöjä eteenpäin. Ja tästä päästäisiin sitten ehkä myös tähän innovaation näkökulmaan, josta puhuttiin sen Hildenin avauksen yhteydessä. Ja parhaat ammatilliset oppilaitokset on mielestäni aika hyvin pystynyt myös kytkemään sitten tutkimusyhteistyön. Että siellä voi olla joku ammattikorkeakoulu, joka nappaakin toisen asteen oppilaitoksen mukaan johonkin kehittämishankkeeseen, silloin kytkentä tutkimukseen. Siinä voi olla sitten merkittävä osuus ja rooli myöskin, että lähdetään kehittämään työelämää ja työpaikkojen käytäntöjä yhteistyössä ammattikorkeakoulujen tai tiedeyliopistojen kanssa. Tai esimerkiksi korkeakouluopiskelijat voi tehdä opinnäytetöitään sillä tavalla, että ne kytkeytyy sitten myöskin sinne toisen asteen oppilaitoksen opetukseen.
No sitten tähän ammattialojen ja tutkintojen välisiin eroihin. Itselläkin on tämän tekniikan ja liikenteen alan koulutustausta, niin tietysti tämä koskettaa syvältä, että tällä puolella sitten ehkä ne heikoimmat tulokset on. Ja ehkä nyt jotain tämmöisiä, ei mitään varmoja totuuksia, vaan arveluita itselle tulee mieleen. Yksi ajatus varmaan voi olla se, että tässä saattaa olla semmoista tiettyä niin kuin historiallista perinnettä toimintakulttuuria tekniikan alan piirissä. Ajatellaan ehkä, että nämä kestävän kehityksen asiat on niitä soft skills-osastoa, joka ei kovien tekniikan ammattilaisten käsitevalikoimaan kuulu. Tai voi olla ihan kysymys siitä, että näitä asioita ei vaan osata tunnistaa ja tiedostaa siinä omassa ammatissa ja päivittäisessä toiminnassa. Kuitenkin tilannehan on se, että tekniikan ja liikenteen ala on yksi aivan keskeisimmistä aloista, joilla ratkotaan maailman ja Suomenkin kestävää tulevaisuutta. Mutta kyllä tässäkin ehkä lääkkeenä olisi se työelämäyhteistyön vahvistaminen. Opettajille enemmän työelämäjaksoja, työssäoppimispaikkojen kanssa vahvempaa vuorovaikutusta, yhteistyötä. Ennen kaikkea se tavoite, että missään tapauksessa opetus ei saa jäädä nopeasti muuttuvasta työelämästä jälkeen. No sitten tietysti tämä humanistisen ja kasvatusalan tulos on ehkä pienoinen yllätys, mutta toisaalta ehkä sen puoleen niin yllättävää, että jos ajattelee, että tässä testattiin tätä kestävän kehityksen kokonaisuutta, jossa vahvasti on mukana myöskin sosiaalinen ja kulttuurinen kestävyys, niin se varmaan tässä näyttäytyy. Mutta mieleen tuli toisaalta se, että onko tälle alalle valikoituvat opiskelijat ehkä omilta arvoiltaan ja taustaltaan jo sellaisia, että sekin tässä tuloksessa heijastuu. No, sitten vielä tästä koulutuksen järjestäjän toimenpiteestä lyhyesti lopuksi. No, tämä ehkä varmaan on semmoinen ihan, joka toistaa tätä vanhaa totuutta, että strategioilla ja tavoitteilla ei ole kovin paljon painoarvoa, jos ei niiden käytäntöön laittamiseksi tehdä riittäviä toimenpiteitä. Ja ehkä tässä itse nostaisin semmoisen näkökulman esille, mikä on tullut näissä kestävän kehityksen auditoinnissakin aina silloin tällöin vastaan, että aika iso haaste tuntuu olevan siinä, että kun on isoja yksiköitä, jossa tehdään ylätasolla näitä strategioita ja rakennetaan toimintajärjestelmiä, ja sitten kuitenkin se operatiivinen toiminta tapahtuu koulutusalojen tai yksiköiden puitteissa, niin tuntuu, että joskus tästä välistä puuttuu jotain semmoisia palikoita. Et saattaa olla, että siellä ylätasolla on päämäärät ja ohjelmat ja tavoitteet ja mittarit ja kestävän kehityksen työryhmät olemassa, mutta sitten kun mennään sinne yksikkö- tai koulutusalatasolle, niin sieltä ei löydykään enää niitä vastinpareja. Iso pyörä ehkä pyörii, mutta se pienempi pyörä siellä yksikkötasolla ei pyöri. Ja tähän tarvittaisiin tämmöisiä hyviä niin kuin välikappaleita, että millä otetaan ja osallistetaan se yksikkötaso mukaan siihen, että miten niitä asioita toimeenpannaan, miten se omistajuus saadaan siirrettyä sinne, miten se mittaaminen ja kehittäminen tapahtuu myös siellä alemmalla tasolla. Opiskelijoiden osallistaminen on myös aika keskeinen asia. Se ei ehkä noussut nyt hirveästi tässä tutkimuksessa esille, mutta mielestäni siinä kannattaisi miettiä sitä, että miten tämä kestävän kehityksen toimintakulttuurin rakentaminen saataisiin vietyä osaksi sitä opetusta. Et tässä on paljon sellaisia ratkaisuja, että opiskelijat koitetaan saada vaikka oppilaitoksen kestävän kehityksen työryhmään mukaan, mutta silloin siinä on oikeastaan vaan aika harva opiskelija ikään kuin tämmöisen edustuksellisen demokratian kautta viemässä asioita eteenpäin. Miten nämä voisivat olla semmoisia osana opintoja toteutettavia juttuja, jotka samalla muuttaisi sitä oppilaitoksen toimintakulttuuria, ja siitä saataisiin ihan jo sitä ammatillista kokemusta ja pätevyyttä tämmöisissä työtehtävissä ja projekteissa mukana olosta. Ja sitten vielä viimeisenä nämä kestävän kehityksen arjen käytännöt. Tämä on tietysti ehkä vähän semmoinen lannistava tulos, että niilläkin näyttää olevan suhteellisen vähän vaikutusta oppimistuloksiin. Mutta kyllä mun mielestä aiheellinen kysymys on se, mitä Marikin toi esille, että miten me saadaan niiden arjen toimintatapojen ja opetuksen välille luotua yhteyksiä. Että ei se välttämättä riitä, että on jotain teematapahtumia tai kampanjoita, vaan kyllä se pitäisi sitten se oppimisympäristössä tapahtuva toiminta ja käytännöt kytkeä vahvasti siihen opetukseen. Ja erityisesti kun se energianäkökulma oli se heikoin, niin siinähän on kysymys just sellaisesta toiminnasta, joka on piilossa. Me nähdään kyllä
jätteiden lajittelu vaikka, että onko siellä pöntöissä paljon tavaraa vai ei, ja onko ne oikein lajiteltu. Mutta energiakulutus on piilossa. Sen näkyväksi tekeminen on yksi haaste. Ja siitä löytyy kyllä hyviä käytäntöjä monista oppilaitoksista, että miten sitä on saatu parannettua. Täällä Sakkyssäkin on hieno esimerkki siellä Maratalan puolella, kun on laitettu laitekohtaiset kulutusmittarit, joita hyödynnetään aktiivisesti opetuksessa. Katsotaan, että miten eri työskentelytavoilla saadaan aikaiseksi energian säästöä ja näin poispäin. Eli tämmöisiä ajatuksia oli minulla, ja jatketaanko me ihan sujuvasti tästä? Joo. No niin, hyvä. Joo. Kiitos Erkka. Joo, eli meidän asiantuntijaryhmän tarkoituksena oli jokainen vähän niin kuin omaa alaa sitten tästä vielä jollain tavalla avata tai kertoa siitä. Ja mulla on tekniikkaliikenne tässä omana alana, eli olen Petri Leimuturu ammattiopistosäätiöstä, ja me ollaan pieni käsityövaltaisia aloja kouluttava yksikkö tuo Turun puolessa, ja itse opetan venerakennuksen perustutkintoa, joka on just tekniikka ja liikennettä. Ja niin kuin Erkka tuossa vähän jo sorkki mun aluetta, eli ollaan siellä hännän huippuina, kuten tuloksista tai arvioinnista näkyy, niin itse kun pohdin tätä, että mitä voisi asialle tehdä, että tulokset olisi parempia ja ihan konkreettisia toimia, että ei ne helppoja ole, mutta jotain meidän tarvii tehdä. Et pitäisikö meidän näitä muuttujia jollain tapaa, mitä Mari esitteli tuossa, näitä negatiivisia muuttujia parantaa tai muokata jotenkin, mutta se on vähän keinotekoinen homma mun mielestä. Meidän normi opiskelija on tuommoinen 16-vuotias pojanvintiö, 5,5 keskiarvo, hoiksattu yläkoulussa, vaikka Mari sanoi, että hoiksaa tai mukautus ei vaikuta mitään, mutta väitän kyllä, että se vaikuttaa. Vaikuttaako se yläkoulun mukautus vai sitten ammatillisen mukautus, mutta tässä kohtaa, kun hän tulee mukautettuna tuolta yläasteelta, niin kyllä se vaikuttaa. Niin miten tämmöistä lähdetään opettamaan? Miten tällä lähdetään opettamaan kestävää kehitystä? On se kysymys. Ja jos meidän tutkinnon perusteissa lukee, tavoite on ihan suoraan lainattu, ottaa huomioon työssään kulttuurisen, sosiaalisen, taloudellisen ja ekologisen kestävän kehityksen. Ei tule mitään. Kyllä tätä täytyy aukasta ja paljon. Jo pelkästään opettaja ressukoille, että he tajuavat, että missä me mennään, mitä niille pitää opettaa. Eli yksi ratkaisu on siis se, että kun ne tutkinnon perusteita ruvetaan vääntämään, niin muuttamaan ja uudistamaan, niin siinä täytyy ottaa huomioon nämä efektit. Ja kestävää kehitystähän arvioidaan näissä tekniikan tutkinnoissa, erinikäisen oppimisen avaintaidossa sekä yhteisissä opinnoissa sekä ammatillisen tutkinnon osan yhteydessä. Se on ihan hyvä niin. Ja niin kuin muissakin kun tekniikassa näin tehdään. Ja tuloksesta tai arvioinnista huomattiin, että työssäoppimisessa ja käytännön työtehtävissä opitaan eniten. Eli kyllä siihen pitää panostaa nyt jatkossa näille nuorille murkuikäisille pojille, kun ne tulee, että niissä käytännön työtehtävissä ja siellä työssäoppimisessa opetetaan sitä kestävää kehitystä yhä enemmän. Ja tämä on tosi arvokas tieto tästä arvioinnista meille, että me voidaan nyt sitten satsata siihen, koska sieltä ne hyvät tulokset näinkin huonosta tuloksista tulee. Ja sitten tämä yllätys oli tämä ekologinen kestävä kehitys ja sen tulokset, koska ihan selkeästi, kun tässä on katsonut näitä tekniikan perustutkinnon sisältöjä, niin sitä ekologista sisältöä siellä painotetaan ammattitaitovaatimuksissa. Mutta miksi tulokset on sitten näin huonot? Erkka tuossa jotain jo pohti, mutta onko se sitten, että sitä vaan ei todellakaan opeteta riittävästi, vai mistä se johtuu, mutta jokainen voi sitä sitten miettiä. Ja sosiaalisen tulokset oli korkeat, mutta sen nyt ymmärtää, siellä on työturvallisuus, joka on lakisääteistä, että pitäisikö kestävä kehitys saada lakisääteiseksi, tekisikö se tulokset paremmaksi. Ja sitten tuosta arvioinnin tuloksista tästä, kun ammatilliset opettajat oli sitä mieltä, että ei keke-koulutusta ole riittävästi, niin mä oon kyllä vähän eri mieltä, että
kyllä ne, jotka sitä on halunnut, niin on sitä saanut. Itse oli aikanaan Tuulan koulutuksessa, mikähän se vuosi oli, 2013. Paikka oli 15 ja Turun kokoisesta kaupungista 6 löytyi, joka lähti siihen. Ja opetushallituksen rahoittamaa koulutusta, mutta ei vaan. Selvä, mutta näillä pohdinnoilla. Eli se 15-16-vuotias poika saadaan toiminnallisilla tehtävillä ja työssä oppimisessa oppimaan kestävää kehitystä. Kiitos. Joo, hei vaan kaikille. Mä oon Maija Venäläinen Länsi-Uudenmaan vesi- ja ympäristö ry:stä ja mä oon taustaltani ympäristökasvattaja ja ympäristöihminen, joten en mä näe tässä niin kuin vähän kärjistetysti kuin yhden tuloksen, ja se on nämä surkeat tulokset täällä ekologisella osa-alueella. Et sitä on tänä päivänä hyvin tuotu esille, mikä on tosi tärkeää, mutta edelleen alleviivaisin, että ei me mitään kestävää tulevaisuutta tehdä, jos ei tämä asia niin kuin nouse keskiöön. Et silloin, mitähän se nyt oli sitten 80-luvun, kun koko kestävän kehityksen käsite tuli, niin siellä semmoinen pieni vire oli ympäristöpuolella, että meneekö tässä lapsi pesuveden mukana? Et unohtuuko se ekologinen perusta sinne sen kaiken muun kulttuurisen, sosiaalisen ja taloudellisen jalkoihin? Että tavallaan, että sitä kuvaa ei pitäisi piirtää sillä, että ne kaikki 4 osa-aluetta on yhtä suuria. Vaan se ekologinen on se perusta. Ilman sitä me ei kyllä täällä, niin kuin niistä Mikaelin kalvoista näkyy, niin jos ne punaiset rajat siellä paukkuu, niin ei me sitten mitään tehdä. Meillä voi olla kauhean, ei meillä ole taloutta, meillä ei ole sosiaalista kestävyyttä eikä kulttuurista kestävyyttä. Tai no, ei kestävä ainakaan. Et siinä mielessä tämä, että jos jotain pitäisi tehdä pakolliseksi, niin en mä nyt sano, tai voin varmasti suositella vaikka ne Tuulan koulutukset kaikille. No, eikö ole? Mutta et jos ei sitä isoa ymmärrystä ole, että miten tämä meidän planeetta toimii ekologisen kokonaisuutena ja miten nämä asiat siitä johtuu, niin ei meillä ole sitten mitään. Että sitä ei voi pitää vaan niinku yhtenä tuloksena, vaan se on se perustulos. Tämän jälkeen on hyvä jatkaa tästä. Eli Virpi Lyytimäki tuolta Hyriä-koulutuksesta, eli koulutuksen järjestäjän edustajana. Ja oltiin tässä Erkan kanssa tekemässä tätä koulutuksen järjestäjien itsearviointiosuutta muun muassa. Ja mä katselin tätä tulosta nyt ehkä hieman tästä näkövinkkelistä, nimenomaan tämän koulutuksen järjestäjien itsearvioinnin kulmasta. Ja mua yllätti aika positiivisestikin se, että miten hyvin he arvioivat, että nämä arvot ja strategiat on kunnossa siellä, kuitenkin aika suurella osalla kuitenkin. Ja se, että se ei sitten jalkaudu sinne opiskelijoiden oppilaiden tasolle, niin se on sitten se suuri kysymys, mistä Erkkakin tuossa jo aloitti ja mistä tässä niin kuin oikeastaan tämä koko villakoiran ydin tulee. Mikä siinä välissä on, niin siinähän muun muassa on se oppilaitoksen arki. Miten se oppilaitos, ne strategiansa ja hienot arvonsa ja ehkä sen tahtotilansakin saa jalkautumaan ja näkymään sinne opiskelijoille ja ehkä huoltajillekin. Miten se tapahtuu oikeasti? Sitä joissakin oppilaitoksissa ihan selkeästi on mietitty ja joissakin sitä ei ole mietitty ollenkaan. Meillä esimerkiksi Hyriässä sitä on koetettu miettiä. Meillä on tehty toimenpiteitä muun muassa juuri sillä ravintolapuolella ja sitten kiinteistöpuolella, tässä jätteiden lajittelussa, kierrätyksessä, tämän tyyppisissä asioissa on tultu esille, tehty materiaaleja, kierrätetty opiskelijoita. Samalla lailla Sakkyssä tiedän, että olen itsekin ollut semmoisella kierrätysreissulla mukana siellä, missä näytettiin kaikkia näitä asioita. Joissakin tehdään näitä tämmöisiä niin kuin julkitulemisia opiskelijoille ja opettajille myös ja kaikille henkilöstölle. Ja silloin me saadaan näkyväksi sitä tahtotilaa ja sitä kestävän kehityksen ideaa, että miksi me tehdään tätä
ja millä lailla me voidaan saada se jokaisen arkeen. Silloin tulee niin kuin ehkä pieniä vastauksia myöskin sille kysymykselle, että miksi minun pitäisi siellä omassa opiskelussani ja opiskeluni aikana näitä asioita käsitellä ja tehdä. Okei, me tehdään koulussakin näitä. Ja sitten ehkä heräisi se tiedollinen ristiriita siitä, että mitä väliä tällä kaikella on. Miksi me tehdään? Miksi meidän koulukin tekee näin? Miksi meidän pitää lajitella meidän ravintolassa vaikkapa biojätteet? Miksi meidän pitää laittaa ne pahvit eri paikkaan? Miksi meidän pitää sammuttaa valot vessasta, kun siellä lukee semmoinen lappu? Miksi meillä esimerkiksi kierrätetään turvallisuusasioissa ihmisiä? Miksi meillä on kiusaamisen ehkäisemiseen joku materiaali tai kampanja? Miksi näitä tehdään? Mitä väliä? Ehkä se kysymys sieltä tulee ja ehkä se sitten osataan siellä opetuksessakin käydä läpi, kun se tavallaan on siellä koko ajan ilmassa. Tähän mä niin kuin haluaisin, että ehkä tuolla opettajien koulutuksessa, siellä syklissäkin esimerkiksi, otettaisiin lisää kantaa ja ehkä annettaisiin niitä menetelmiä ja niitä työvälineitä tämän puolen kehittämiseen, sen arjen kehittämiseen ja sen näyttämiseen, että miksi tällä on väliä, tällä kestävällä kehityksellä. Kiitos. No niin, Tuula Pohjola mun taustanihan on se, että mä olen tekniikan tohtori, väitellyt ympäristölaskennasta melkein 20 vuotta sitten, jolloin kukaan ei oikeastaan tiennyt, mitä ympäristölaskenta on. Ja se on kyllä tuo ympäristöasia on ihan totta, että jos ei sitä me hoideta kuntoon, niin se on ihan sama, miten meidän sosiaaliset ja kulttuuriset asiat on, koska se elämähän loppuu silloin täällä sitten siihen. Mutta ei nyt olla vielä ainakaan täällä meillä Pohjoismaissa niin huonossa tilanteessa. Mutta tämä, mikä minua niinku huolestutti tuossa, on se, että nämä opettajat on aika yksin siellä tämän asian kanssa. Ja niin kuin me tiedämme nyt tänä päivänä, että vaihtoehtoisia totuuksia liikkuu niin paljon netissä, että siinä, jos ei sinulla ole luonnontieteellistä peruskoulutusta, niin sä et välttämättä tiedä edes, mikä on oikein ja mikä on väärin. Tämän takia niin minusta olisi nyt kaikesta tärkeintä, että ne oppilaitosten johto saataisiin päiväksi suljettuun tilaan. Voisitko se järjestää? Ja pidettäisiin niille semmoinen aivopesu. Siellä olisi ne rehtorit ja koulutusjohtajat ja muut tällaiset. Ja niille se aivopesu, että minkä takia pitää ne välineet ja myös koulutukset, enkä tarkoita mitään verkkokurssia, tunnin verkkokurssia opettajille, vaan ihan tämmöisiä hyviä ja jatkuvia koulutuksia ja sitten ne työvälineet sinne, minkä kanssa he sitten pääsee sinuksi tähän kestävään kehitykseen. Tämä on niin kuin se, mutta opettajillekin, niin kuin Petri sanoi, niin siellä ei tullut. Forssassa oli 20 henkeä, se oli tosi reipas ryhmä, 17 naista ja 3 miestä. Ja silloin aikanaan, mä todella 13-15 vedin niitä koulutuksia ammatillisen oppilaitosten opettajille ympäri Suomea. Mutta se, että meidän täytyy se johto saada sieltä ymmärtämään ja kyllä, kun ne 8 tuntia välillä päästetään vähän ruokailemaan ja vessaan ja takaisin sinne, niin kyllä sieltä jotain päähän jää, ihan varmasti. Mutta sieltä se täytyy niin kuin lähteä ja silloin se niin sanotusti valuu sieltä sitten alaspäin ja sitten opettajille hyviä työkaluja. Ja se ei riitä pelkästään, että me tehdään tätä niin kuin ihan meidän äidinkielellä, täytyy olla myös ne kansainväliset työkalut sitten sinne tänä päivänä, koska opiskelijakunta rupeaa olemaan kansainvälisempää. Tämä olisi niin kuin se pitkän linjan itsekin opettajana olleena, niin me sitten. Mä lupaan puhua lyhyesti, koska Erkka toi paljon samoja asioita esille, mitä ajattelin itse nostaa. Eli Kati Lundgren Savon koulutuskuntayhtymästä. Ja optimistina voin päättää tämmöiseen positiiviseen havaintoon, eli mikä tässä moni muukin oli nostanut tämän työssä oppimisen merkityksen. Eli se oli, opiskelijat oli arvioineet kaikkein tärkeimmäksi paikaksi ja tavaksi oppia kestävän kehityksen mukaisia toimintatapoja, mikä on musta niin kuin tosi hyvä merkki siitä, että ilmeisesti työelämässä ja työpaikalla tehdään sitten asioita oikein, eikä se käy vaan niin, että opettajat opettaa, että teoriassa näin pitäisi tehdä. Ja ehkä siitä sitten meille koulutuksen järjestäjille koppia siitä, että miten me paremmin hyödynnetään sitä työssä oppimista, eli tuollahan tuli tuloksissa esille, että aika vähän siellä on niin kuin kestävän kehityksen tavoitteita mietitty, tai aika vähän on mitään valmiita
oppimistehtäviä, että ehkä me voitaisiin vähän tehokkaammin hyödyntää sitä työssä oppimista. Ja toinen havainto, minkä tuossa Erkka kanssa toi esille, että kun reformin myötä koulutus siirtyy ja oppiminen siirtyy sinne työpaikoille entistä enemmän, että pitäisikö meidän sitten niin kuin auliimmin mennä sinne työelämään ehkä niin kuin myös auttamaan, että ne toimintatavat olisi kestävän kehityksen mukaisia, jotta ne voisi toimia sitten hyvänä oppimisympäristönä vastuullisille työ- ja toimintatavoille. Ja tästä voisin ehkä mainita, että olin ilahtunut, kun tämän raportin sain käsiin, niin me ollaan tuolla Savon koulutuskuntayhtymässä nyt tässä vuoden verran harjoiteltu ja pilotoitu sellaista toimintamalleja, että me ollaan yrityksiä, jotka osittain työssä oppimispaikkoja myös, niin ollaan ollut siellä kehittämässä yritysten ympäristöasioita, rakentamassa ympäristöasioiden hallintajärjestelmiä ja kehitetty jätehuoltoa ja energiatehokkuutta. Ja ollaan aika paljon saatu sinne just kytkettyä myös opiskelijoita mukaan. Eli opiskelijat ovat saaneet niin kuin aitoja kestävän kehityksen kehittämistehtäviä, laatineet vaikka riskiarviointia tai jätehuoltosuunnitelmaa tai arvioineet jonkun yrityksen jätehuoltoa. Ja sitä kautta tavallaan voidaan olla tukemassa sitä työelämää ja sitten saadaan myös niitä aitoja oppimistehtäviä. Kyllä tämä tästä vielä iloksi muuttuu. Yhteistyö. Kiitoksia asiantuntijaryhmälle. Minusta tuntuu, että pitäisi ihan nyt taputtaa sun asiantuntijaryhmälle ja kommenteille ja tästä työstä. Mä olisin nyt kysynyt, miten yleisö, te haluatte, että otetaanko heti tähän kommentit niin kuin heille muutama kommentti vai jatketaanko näillä kommenttipuheenvuoroilla eteenpäin ja sitten keskustelu. Miten? Otetaan asiantuntijoiden vielä nämäkin kommenttipuheenvuorot. Niin, meidän maallikoiden on sitten, niin. Ainakin meidän, tarkoitan itseä, niin joo. Tulee kokonaisuus kyllä, kun tässä on nyt, niin me mennään sitten tänne ympäristöministeriön puolelle tähän näin. Ole hyvä, Juha-Pekka. No niin, kiitos. Ja ajattelin, että kun en ole ihan tässä koulutuksen ytimessä, niin ajattelin avata hieman tätä omaa osastoni ja myöskin ministeriön taustaa. Eli tulen siis ympäristöministeriöstä. Siellä on kolme tämmöistä substanssiosastoa, ympäristönsuojeluosasto, luontoympäristöosasto ja sitten rakennetun ympäristön osasto, joka on itselleni ollut tämä ainoa ja oikea. Siellä sitten yksiköstä lähiympäristö ja asuminen, eli hyvin tämmöinen mittakaavallinen pudottautuminen alueiden käytöstä rakentamisesta lähiympäristö ja asumisen mittakaavoihin. Eli osaston tehtäviin kuuluu ministeriössä alue- ja yhdyskuntarakenteeseen liittyvät tehtävät ja maapolitiikkaa, yhdyskuntatekniikkaa joiltain osin, elinympäristö ja asumisen laatu, rakennuskannan ylläpito, yksi omaa sydäntä hyvin lähellä oleva korjausrakentaminen, sitten myöskin kulttuuriympäristön hoito, rakennussuojeluasiat ja monta muutakin nyanssia. Ja kun arviointiseminaarissa ollaan, niin täytyy toki avautua ja kertoa omastakin taustasta hieman, että osaatte asemoida, että minkämoisista taustoista puhutaan. Eli olen insinöörikoulutukseltani ja tulokulmaa erityisesti tuolta niin kuin rakentamisen, kiinteistöjen ylläpidon, suunnitelmallisen kiinteistönpidon kautta ja korjausrakentamisen kautta pitkälti, mutta toki asuminen, ilmastonmuutos ja erityisesti tämä tutkimus- ja kehittämistoiminta on sitten ollut niin kuin kautta linja. Se, mikä mun kytkös on tähän koulutus- ja osaamismaailmaan, on, että olen ollut mukana tässä rakentamisen ja talotekniikka-alan koulutustoimikuntajärjestelmän toiminnassa ja nyttemmin sitten näissä rakennetun ympäristön ennakointifoorumissa jatkuu sitten tämä keskustelu. Mennään sitten tuonne. Eli ympäristöministeriö on edessä mielessä tämmöinen kestävän kehityksen ministeriö. Toki se näkyy muillakin ministeriöillä vahvasti, mutta tein ihan tämmöisen pienen skriinauksen siitä, että kuinka meidän yksiköiden kuvauksissa näkyy kestävä kehitys, ja kyllä jokaisen osaston kuvauksessa tuo sanapari näkyy, eli hyvin on mennyt niiltä osin perille. Ja kyllä mä oon ihan oikeasti sitä mieltä, että meidän kaikessa toiminnassa tämä kestävä kehitys on täysin läpileikkaava ja sisään ajettu. Ja niin kuin noissa osastojen nimistä pystyy jo päättelemään, tämä meidän laaja toimiala, niin totta kai meidän strategiat on yhdessä kestävään tulevaisuuteen nimettynä, ja nyt valtioneuvostossa on meneillään ennakointiprosessi, ja meidän ennakointiprosessin tai tämän niin kuin tavoitteen nimi on kestävä elinympäristö 2030.
Eli mielestäni nämä on sellaisia asioita, että ei me tuota kestävää kehitystä eroon päästä. Eikä ole syytäkään. Me on ollut tärkeä toimija siinä. Mutta mennään tähän itse arviointiraporttiin tai arviointiin ylipäätänsä. Nämä on havaintoja ja nimenomaan tätä kokemusta vastaan, mitä mä nyt olen saanut olla mukana rakennus- ja kiinteistöalan koulutuksen kehittämisessä ja siinä keskustelussa, niin on ehkä ensimmäinen asia, minkä tässä laitoin, niin on tämä kestävän kehityksen ymmärrettävyys, tavallaan se käsite, että onko se kuinka selkeä, alkaako se olla jo mantra. Eli se voi olla tunnistettava, kestävä kehitys, jes, ihan hyvä juttu, mutta mitä se sitten itse asiassa pitää sisällään? Täällä tuli jo päivänkin aikana ja äskeisissä muiden tekniikan alan edustajien puheenvuoroissa se, että jos se nelijako on se, mikä yleensä auki kirjoitetaan, niin onko se sittenkään niin selvä? Pitäisikö kuitenkin lähteä hakemaan jotain vaihtoehtoisia, ei aidosti totuuksia, vaihtoehtoja ja totuuksia? Eli kestävä kehitys voidaan määritellä myöskin siten, että se on yhdessä tekemistä. Eli sen toteuttamiseen tarvitaan kaikkia. Ja sitten tiedot ja taidot luovasti käyttöön, kyllä. Tutkimus luo perustaa yhteiskunnan ja ihmiskunnan suurten haasteiden ratkaisemiseen, ja silloin tämä tiedon, taidon yhdistely, vuoropuhelu, keskustelu on se, mikä auttaa. Ihan perussääntö mun mielestä ihmisten välisessä vuorovaikutuksessa keskustelu auttaa niin hyvässä kuin konfliktien hallinnassakin. No, sitten mennään näihin isompiin kysymyksiin, mikä on kestävän kehityksen lähtökohti, että luonnon kantokyvyn rajallisuus. Eli meillä on tietyt rajat, lasketaan öhteitä ja muuta, että näitä mittareita on. Se on se iso kehikko. Ja aikajänne tietysti, ylisukupolvinen ajattelu. Taisi olla ihan perus Brundtlandin teesejä aikanaan, että ei itsellemme, vaan tuleville. Eli tämä ei ole mitään pikavoittoja sinällään, vaan tämä on pitkäjänteistä työtä, josta sitten hyödynsaajat ovat enemmänkin sitten meidän jälkeen tulevat. Ja sitten tietysti kaikki emme ole tällä maapallolla samanlaisessa asemassa. Meillä on maailman historia olemassa, niin globaali vastuu heijastuu sitten tietysti tässä toiminnassa. Onko se sitten osaamisvientiä tai jotain muuta joint venture-toimintaa niin kuin ilmastopuolella, mutta luokittelu hieman eri lailla. Sekin voi auttaa niin kuin hahmottamaan sitä, että mistä puhutaan. Virkamiehiä syytetään useasti turhasta käsitteen muodostuksesta. Itse yritän sitä välttää, mutta tämmöisiä nykyaikaisia trendejä, mitä mun mielestä liittyy tämän kestävän kehityksen tiimoille ja muun muassa mikä ekologisuuteenkin liittyy ja voidaan siihen laittaa, on ekosysteemipalvelut, mustikoiden poimimiselle vaihtoehtoinen termi. Niiden luontopohjaiset ratkaisut on sellainen, joka on tällä hetkellä kova sana, eli nature-based solutions. Hyödynnetään luonnon omia ratkaisuja, esimerkiksi imeytysratkaisuja hulevesien torjunnassa, eli hyödynnetään jo niin kuin tällaisia hyviä mekanismeja. Materiaali- ja resurssitehokkuus on tällä hetkellä hyvinkin nousussa, hyvin tunnistettu. Mun mielestä toimii äärimmäisen hyvin tuo tekniikan alalla. Työn suunnittelu, materiaalihukka, materiaalin suojaaminen ja näin. Kiertotalous, kierrätyskin on mainittu. Eli näitä erilaisia sanoja, uusia verraten vanhaan, hakien vähän uutta tulokulmaa, voidaan löytää semmoista niin kuin uutta avausta tälle kestävälle kehitykselle, ihan kun mennään sinne, että miten se jalkautetaan siellä oppilaitoksissa. No, toinen merkittävä asia, minkä nyt nostaisin tässä, ja se on kyllä ihan hyvin kautta linjan koko päivän, ja erityisesti tässä nyt asiantuntijaryhmien ryhmän kommenteissa tullut. Mä oon nimennyt sen tämmöiseksi niin kuin arvoketjukuntoon, eli että tämä kestävän kehityksen teema, sen teesit seuraa kaikkia toimijoita, on se sitten oppilaitoksen omassa toiminnassa tai sitten puhtaasti siinä tutkintoon tähtäävässä työssä. Mutta että se ketju olisi katkeamaton. Um,
mä voin nyt jättää lyhyemmäksi, että mä pidän sen tärkeänä edelleenkin, että se työssä oppiminen, työelämäjakso, työkokemus sen kautta on ehdottoman tärkeä tuoda. Arviointiraportissa nostettiin esille, että se keskustelu jää hieman vajaaksi siinä rajapinnassa, mutta juuri se rajapinta sen työnantajan, työelämän ja oppilaitoksen välillä on tärkeä. Ja siinä on mun mielestä, se on tunnistettu aikaisemminkin, että siinä on pientä kehittämisen paikkaa, mutta tässä erityisesti nykyajassa, nykytilanteessa mun mielestä siinä on niin kuin hirveän suuret onnistumisen mahdollisuudet ja nimenomaan tuloksen saavuttamisen mahdollisuudet. Eli kaikkien osapuolten myönteinen asenne auttaa ja tekeminen ilon kautta. Kyllä sieltä myönteisten asioiden, hyvien näkökulmien löytäminen, sen kautta eteneminen, pienin harppauksin. Tämähän on pienten purojen taktiikallahan tässä edetään, että sitä suurta pikavoittoa ei tule. No, tähän keskusteluun, vuoropuheluun mun mielestä se, että keskustelu aina auttaa. Niin mä oon itse saanut aikanaan rakennuksille mennessä hyvän perehdytyksen silloiselta työnjohtajalta. Ja mun mielestä se oli ihan äärimmäisen tärkeä. Siinä tuli keskeisimmät asiat, siinä tuli lähimmät kollegat, työporukat ja itse työ hyvin selvillä. Ja tässä yhteydessä ajattelin myös tuoda hyvän menettelyn, mikä on käytössä, minkä kuulin kollegalta museoviraston puolella, mitenkä tämmöistä perehdyttämistä tai sen merkityksen luomista jossain korjauskohteessa tavoitteiden saavuttamiseksi on harrastettu, että tämmöisessä kulttuurihistoriallisesti merkittävissä korjauskohteissa kerättiin kaverit kasaan, kerrottiin mihin taloon, mihin korjauskohteeseen on tulossa. Tämä on tämän takia tärkeä, täällä on tärkeitä yksityiskohtia, siksi olisi tärkeää suojata, tärkeää vaalia niitä, jotta ei jouduta kalliisiin lisäkorjauksiin, että maalataan käsin, vaikka maalataan. Ja tämä aiheutti sen, että siihen kohteeseen suhtauduttiin ihan eri lailla kuin normaalisti, että tullaan saappaat ja kintaat kädessä kohteeseen ja tehdään homma ja lähdetään pois. Vaan se tuotti ihan aidosti sellaista niin kuin oman työn suunnittelua ja sen kohteen, nimenomaisen kohteen niin kuin tarkempaa huomioonottamista. Ja mä näkisin, että tämä on kyllä niin kuin kestävää kehitystä parhaimmillaan. Materiaalien, resurssien säästämistä, toisten työn kunnioittamista ja niin päin pois. No sitten mennään, mua itse kiinnostaa aina nämä rakenteet ja mun mielestä oppilaitoksen rooli on yksi sellainen. Valtioneuvoston tutkimus- ja selvitystoiminnassa oli vuonna 2014 ensimmäisen kerran, kun se haku aukesi. Siellä oli yhden tutkimussetin otsikkona, oli hallintomahdollistajana. Ja mä miellyin siihen termiin. Tarkoittaa se sitten valtionhallintoa, kunnanhallintoa tai sitten oppilaitoksen omaa hallintoa. Eli strategiat todettiin arviointiraportissa olevan sillä tavoin kunnossa, että ne antaa sen mandaatin. Ja hallintovirkamiehenä mun mielestä se on äärimmäisen hyvä, koska jos meillä on ylhäältä mandaatti, silloin me voidaan palastella se työohjelmaksi ja viedä se yhä viuhkaantuneemmin sinne alas, kunhan sitä vaan kannustetaan. Ja se ehdotus siitä, että johto pitää ensiksi laittaa retriittiin jonnekin, niin siitä se lähtee. No sitten tästä en ajatellut arvioinnista sen kummemmin muuta kuin, että mun mielestä äärimmäisen hyvä, kattava, mittava työ. Ja mun mielestä keskustelu vasta alkaa tällä, kun mun näkökulmasta niin nämä niin kuin koulutussuunnat ja oppilaitokset eivät ole sisaruksia eikä ole veljeksiä, vaan ne on aina siellä ajassa ja paikassa omassa toimintaympäristössään. Niin tämä toivon mukaan käynnistää sen analyyttisen keskustelun näistä tuloksista, että miten tämä tulkitaan meillä, mitkä on meidän toimintamahdollisuudet meidän omassa alueellisessa tai kunnallisessa toimintaympäristössä, mikä meidän yritysmaailma on meidän ympärillä, mitä me halutaan. Eli keskustelun avaus on se, minkä mä näkisin, että tässä on äärimmäisen hyvä. Kehittämisehdotukset, mitä on arviointiraportissa esitetään, on äärimmäisen
äärimmäisen hyvät ja juuri sellaista pohdittavaa, että hyvin hienojakoiselle tasolle sitten mennään. Mä heijastelen totta kai meidän oman viraston toimintaa ja kävin hieman vakoilemassa, kun en aina ulkoa muista, mitä meidän strategiassa ja visioissa sanotaan. Niin yksi sellainen asia, mikä sieltä nousee ja mikä tällä hetkellä vallitsee niin valtionhallinnossa ylipäätänsäkin on se, että me ei voida kaikkea tehdä yksin, jonka takia haetaan kumppanuuksia, sidosryhmiä ja puhutaan yhteiskehittämisestä, co-creationista. Äärimmäisen voimakas trendi tällä hetkellä. Ja sen takia meidän ministeriön tavoitteena yhtenä on olla yhteistyöhakuinen johtava vaikuttaja kestävän kehityksen, hyvän elinympäristön, monimuotoisen luonnon turvaamisessa nykyisille ja tuleville sukupolville. Tähän oli kestävän kehityksen julistus suoraan. Mutta se, että mihin tällä tavoitteella pyritään. Ministeriöllä on yleensä lainsäädäntövelvollisuus tai oikeus, ja meillä on yhteys budjettiin, eli tämä lainsäädäntö ja taloudellinen ohjaus on mulle sellainen business as usual. Siihen on menettelytavat jo 100 vuoden aikana jollain tavoin vakiintunut. Mutta se yksi asia, mikä tähän on, eli vapaaehtoisilla ohjauskeinoilla sekä ympäristötietoisuutta lisäämällä. Nämä on niitä informaatio-ohjauksien keinoja ja pehmeitä keinoja. Meillä on, tai mä itse peilaan myöskin 07 annettua korjausrakentamisen strategiaa, jossa oli hyvin paljon osaamiseen ja koulutukseen liittyviä tehtäviä. Ja siinä nimenomaan jaettiin kira-alan, kiinteistö- ja rakentamisalan kesken tehtäviä. Ollen itse mukana niissä, tai ministeriön mukana, mutta ei kuulu meidän toimialaan, ei meidän kädet ulotu joka paikkaan, eikä meillä ole säädöksenantovaltuuksia tai muita, niin silloin se ala itse, voidaan sanoa, että on pakko hoitaa se, koska meillä ei ole mandaattia taas sillä kentällä, eikä voida vaikuttaa, heillä on omat agendaansa. Ihan nyanssina, ministeriöt tuottaa toki paljon aineistoa, ja on muissakin yhteyksissä todennut, että meidän niin kuin julkaisutoiminta tai informaatiotoiminta on ehkä pikkasen vähemmän tunnettua. Eli meidän julkaisusarjoissa on ihan kansantajuista kirjallisuutta, ei pelkästään lainsäädäntötekstiä tai hallintojargonia, vaan ihan käyttöön tarkoitettuja. Myöskin tiettyjä kestävään kehitykseenkin tai meidän oman osaston toimialaan liittyviä erityisohjelmia, kuten kosteus-home-ohjelma, ikääntyneiden asumisen kehittäminen, on tuottaneet äärimmäisen paljon käyttökelpoista ihan materiaalia, mutta myöskin sitä pohdintaa, miten asiaa voi eri tavoin lähestyä. Ja korjausrakentamisen erityisportaali on myöskin sellainen, joka on nimenomaan kohdennettu kuluttajan ja asiantuntijan rajapintaan. Eli tämä on yksi sellainen mahdollisuus, jota ehkä voi hyödyntää myöskin tässä kestävän kehityksen jalkauttamisessa niin kuin konkretiassa. Mutta ehkä lopettelen tähän, eli vielä nopeasti kerraten se, että hakee uusia tulokulmia kestävän kehityksen ymmärtämiseen, ja sitten se kestävän kehityksen temaattisen ketjun siirtyminen oppilaitoksesta ulos. Ja erityisesti mä näen myös sen, että oppilaitos pystyy antamaan sille yritykselle ja työelämälle eväitä ja aloittaa sen keskustelun, hakee niitä kumppanuuksia, ja jolloin se yritys voi myöskin ehkä oppia jotain, eli ajaa sinne hyvällä, ilon kautta sisälle tärkeitä asioita, jotta se opiskelija saa sen vasteen ja yrityskin voi oppia. Ja on samaa mieltä siitä, että mitä tuolla korjausrakentamisen strategian tiimoiltakin, että opettajille on, ja erityisesti niin kuin jo toimessaan oleville opettajille, onko se täydennys lisäkoulutusta, niin ne mahdollisuudet on, kuinka paljon niitä käytetään, mutta uusia asioita tulee jatkuvasti, niin mä oon itse kääntymässä myös sellaisen niin kuin täsmäkoulutuksen, räätälöidyn koulutuksen piiriin. Niitä jonkin verran on. Onko ne lyhyitä, pitkäjaksoisia, mikä se toimintatapa on, en ota kantaa, mutta
uusia asioita tulee niin paljon, että pelkästään sillä perustutkinnolla ei enää pärjää. Omista tutkinnoista ainakin alkaa olla jo sen verran aikaa, että voisi olla hyvä hakeutua jotain täydennystä hakemaan. Mutta tässä ne muutamat kohdat, joita halusin nostaa ja mitkä raporttiinkin aika hyvin osui, ja ilokseni ne tässä jo aikaisemmissakin kommenteissa on aika kattavasti esiin nostettu. Kiitoksia ja tässä on taas. Kyllä, kiitos oikein paljon sinulle ja ministeriön näkökulmasta ja sinun itsesi näkökulmasta. Tiedän myöskin, että olet arvioinnissa aktiivinen toimija. Olemme tavanneet esimerkiksi arviointiseminaarien yhteydessä ja pohtinut asioita, mutta otetaanpa nyt sitten vielä Susanna Aron kommentit. Hän edustaa nyt ainakin sitä tutkintoa, joka sai ihan erityisen hyvät maininnat ja oli tässä vertailututkinnossa, mutta olet myöskin tehnyt pitkää jänteistä työtä. Ole hyvä. Kiitos oikein paljon. Ja kiitos kutsusta tulla kommentoimaan. Mun tausta on sellainen, että oikeastaan tämä kommenttipuheenvuorokin liittyy entiseen elämään, eli silloin kun nämä tutkinnon perusteet tehtiin, niin olin opetushallituksessa laatimassa niitä, eli vastasin silloin juurikin tämän luonto- ja ympäristöalan perustutkinnon, maatalousalan, hevostalouden ja puutarhatalouden perustutkinnon uudistamisesta. Nykyisessä työtehtävässä on MTK:ssa, maa- ja metsätaloustuottajien keskusliitossa, koulutuspolitiikka vastuualueena ja tiede- ja korkeakoulupolitiikka ja edunvalvonta. Oikeastaan samoja asioita ja ehkä hiukan vaan sitten toisen tyyppinen tämä näkövinkkeli. Mä aloitan tämän kommentoinnin, jotta en unohda noita aikaisempia hyviä puheenvuoroja, jotka nosti ajatuksia. Nyt on menossa taiteilijakilpailut tuolla messukeskuksessa ja tässä aika monessa puheenvuorossa nostettiin esille se, että opettajien täydennyskoulutus voisi olla ratkaisu tiettyihin asioihin. Näin varmasti onkin. Mutta että ehkä mun puheenvuorossa nyt sitten, että miksi juuri tämä luonto- ja ympäristöala ja tämä kestävän kehityksen yhteys ja menestyminen tässä arvioinnissa, miksi näin tapahtui, niin on ehkä enemmänkin sitten sellaisia niin kuin rakenteellisia ja ehkä vähän suurempiakin kuin vaan sellainen täydennyskoulutuspläjäys. Nimittäin tänä vuonna siellä on tällaisena näytöslajina kaupunkiviljely ja siinä on juurikin kestävä kehitys rakenteissa tosi vahvasti esillä, liittyy luonnonvarojen kestävään käyttöön ja tulevaisuuden ruoantuotantoon. Muun muassa siellä esitellään nykyaikaisia seinäviljelymenetelmiä, salaatin kerrosviljelyä, hyönteiskasvatusta, joka liittyy tulevaisuuden ruoan valkuaisen tuotantoon, kun meiltä yksinkertaisesti muutaman vuoden sisällä se maa-alue loppuu ruoantuotantoon ja täytyy sitten miettiä vaihtoehtoisia menetelmiä, miten tämä maapallon ruoantuotanto saadaan järjestettyä. Ja nostan nyt hännän pystyyn, eli olin tämän lajin ideoijana ja onneksi siihen löytyi sitten tosi niin kuin nohevia ja pontevia juoksuttajia, jotka sai tämän lajin sitten pystyä. Tähän asettu rajapinnalle maatalouden ja puutarhatuotannon ja jollakin tavalla myös niin kuin viheralan rajapinnoille. Ehkä myös niin kuin myös tekniikan alan, ne on siinä robotiikan lajin ja lähihoitajalajinkin yhteydessä samalla tontilla ja samalla alueella. No mitä tästä seurasi, niin mä itse halusin vahtia, että siellä pysyy nämä avaruusteknologialla tuotetut riippuvat perunat näytillä ja ne hyönteiset ja mitä muuta, mutta juuri tuossa aamulla, kun siellä kävin sitten katsomassa tätä
syntynyttä hienoa uutta lajia, niin tämä lajipäällikkö sanoi, että oli tosi vaikea saada tähän lajiin kilpailijoita. Siellä on nyt 4 kilpailijaa ja siinä oli käynyt sillä tavalla, että ensin opettajat oli lähteneet innolla mukaan, mutta kun ne oli nähnyt nämä tehtävät, niin sitten oli tullutkin sellainen stoppi vasta, että nämä on ihan liian vaikeita. Ja sen jälkeen myös osa opiskelijoista peruutti osallistumisensa ja tuolta noin, niin kuitenkin niin kuin tässä oli ideana heittää tätä luonnonvara-alan opettajakuntaa ja oppilaitoksia epämukavuusalueelle aivan uuden rajapintojen ääreen, koska niihinhän se syntyy se tulevaisuuden kestävät ratkaisut, ei enää niihin vanhoihin rakenteisiin. Ja tavallaan yksi viesti siitä, että tuossa olikohan se aloituspuheenvuorot, mistä uudet innovaatiot ja uudet, voisin sanoa, uudet käytännöt syntyy, niin juurikin tämä tekemällä ja kokeilemalla ja kokeilukulttuuri, vaan niin kuin heittäytymällä ja luomalla sellaisia niin kuin vähän pysyvämpiä ja rohkeampiakin ratkaisuja siihen, että on niin kuin pakko mennä mukaan kokeilemaan jotakin uutta. No nyt nämä, jotka siellä on mukana, nämä oppilaitokset, jotka ikään kuin jää jäljelle siihen, ne on nyt etulinjassa taas. Ne on siellä edelläkävijöitä ja ne on askeleen edellä muita oppilaitoksia. He ovat saaneet tällaisen niin kuin oppimiskokemuksen ja tästä ja ovat siellä niin kuin erittäin innokkaina viemässä tätä asiaa eteenpäin. Luonnonvara-alan koulutushan on määrällisesti hyvin pientä, eli sellainen 6%, ja tästä luonto- ja ympäristöalan koulutus on tietysti vielä pienempi, joka täällä nousi, ja myös hevostalous, joka täällä nousi. Mutta siis sillä tavalla voisi nyt sanoa tästä, että nämä kuitenkin tutkinnon perusteet toteutettiin silloin oikeastaan samalla sapluunalla. Mulla oli tietysti virkamiehenä siinä tosi hieno opettajakunta mukana. En mä sitä yksin ole tehnyt, vaan siinä oli koulutuksen järjestäjät ja siellä parhaimmisto opettajakunnasta innokkaimmat kehittäjät mukana. Tämä luonto- ja ympäristöala, jos sitä katsoo, minkälaisia tutkintoja siellä on, tai tutkintonimikkeitä, niin nehän jo itsessään ovat tätä kestävää kehitystä, luonto- ja ympäristöneuvoja, luonnonvaratuottaja, luonto-ohjaaja ja niin poispäin. Eli se kestävä kehitys on osa sitä ammattitaitoa. Ja muistan, kun pohdimme juurikin tätä, että mitenkä Sirkka-Liisa Peteri oli tämä, joka veti tätä projektia, niin hänen kanssa, että mitenkä nyt sitten juuri tällaiselle alalle, jota uudistettiin myös siinä yhteydessä, niin saadaan tämä kestävä kehitys vielä laajemmin näkyviin, niin me tehtiin sellainen ratkaisu, että yksi yhteinen suuri tutkinnon osa siinä alussa olikin juuri kestävällä tavalla toimiminen, joka aloitti niin kuin kaikille tämän kivijalan rakentamisen tähän tutkinnon perusteisiin. Mä pikkasen ihmettelen sitä, miksi hevostalous täältä nyt nousi näin vahvasti, koska ei siinä mitään erityistä kekeä sen kummemmin tehty kuin näillä muillakaan. Ehkä sellainen, kun täältä yrittäjyyskasvatus nousi esille, niin hevostalouden haaste on se, että yrittäjyys ei ole siellä kovin vahva. Siinä mielessä yrittäjyyden kautta tämä keke ei tänne ainakaan ole päätynyt. No, miksi tämä nousi ja kantoi tämä kestävän kehityksen raportti näin hyviä tuloksia, mistä mä olen tietysti tosi tyytyväinen, niin 2006 rakennettiin maatilatalouden koulutuksen kehittämisstrategia. Nythän nämä oppilaitokset, joissa on tätä luonto- ja ympäristöalaa, hevostaloutta, maataloutta ja puutarhataloutta, niin
sitähän on pääosin niin kuin näitä kaikkia niin kuin kaikissa erilaisilla kombinaatioilla. Ne on luonnonvara-alan oppilaitoksia, joissa on sitten näitä samoja. Meillä on tosi harva, että on pelkästään, taitaa olla kaksi, yksi, jos on vain pelkkää hevostaloutta ja näin poispäin. Ja tässä kehittämisstrategiatyössä oli silloin tuttuja naamoja täältä, Kati ja Erkkakin mukana. Tämä liittyy taas tähän, mistä mä aloitin tämän puheenvuoron, eli tällaiseen niin kuin pysyvään prosessiin. Se tehtiin aika työläästi sillä tavalla, että kolmeen otteeseen koulutettiin tai mentiin oppilaitoksiin ja kierrettiin tai heidän kanssaan sitten tätä strategiaprosessia vietiin eteenpäin, jossa oli koko ajan siinä tosi vahvana tällaisena punaisena lankana kestävän kehityksen edistäminen. Ja se liittyy taas tähän Erkan tontille, jossa sitten tätä kestävän kehityksen sertifiointia haluttiin tavoitella, ja siellä luonnonvara-alan oppilaitoksissa nostettiin sitä kunnianhimon astetta ammatillisesta koulutuksesta vielä niin kuin korkeammalle, että nämä kaikki oppilaitokset saavuttaisiin, niin kuin luonnonvara-alan oppilaitokset, tämän sertifikaatin tiettyyn vuoteen mennessä. Ja sitä ohjelmaa lähdettiin rakentamaan. Siihen osallistettiin kaikki, ei ainoastaan johto, vaan myös sitten luonnonvara-alan oppimisympäristössä, kun on tämä erityispiirre, että siellä on puutarhat ja maatilat ja metsät, niin myös näiden henkilökunnan väki, jotka antaa sen ensimmäisen työssäoppimiskokemuksen näille opiskelijoille ensimmäisestä vuodesta lähtien. Ja he olivat siinä mukana. Ja ihan ei ollut sattumaa se, että minkälainen joukko sitten koulutti näitä oppilaitoksia. Eli kun me kierrettiin tosiaan kolmeen kertaan kaikki, niin siellä oli Kati mukana ja Erkkakin taisi kiertää. Ja sitten siellä oli yksi luonnonvara-alan rehtori, joka oli silloisen Hyvinkään oppilaitoksen ensimmäinen, joka saavutti tämän sertifikaatin. Ja hän kulki tällaisena esimerkkinä, että miksi tämä on hyvä asia. Ja sitten taas, kun näissä luonnonvara-alan oppilaitoksissa tämä prosessi saatiin menemään läpi, kun samanaikaisesti vietiin tietysti tätä tutkinnon uudistusta siinä rinnalla, että siinä oli niin kuin monta eri prosessia, tavallaan se aiheutti sellaisen lumipallovyöryn, että vaikka se alkoi sieltä luonnonvara-alan oppilaitoksista, niin sitten se hyvä kuului näihin muihin yksiköihin. Luonnonvara-alan oppilaitoksethan on yleensä 100-vuotisia oppilaitoksia, jotka sijaitsee vähän syrjässä siitä muusta kampuksesta, ja koulutuksen järjestäjät, kun on isoja, niin ne ei välttämättä heti kuule sitä puhetta, mitä sillä tontilla puhutaan, mutta että se sitten vyöry sieltä sitten näihin muihin yksiköihin, ja useissa koulutuksen järjestäjissä sitten tapahtui näin, että KEKE-ohjelmat pyyhkäsi sitten läpi koulutuksen järjestäjän. No, luonnonvara-alan johtajille tämä näyttäytyi talouden kautta. Et useinhan nämä ensimmäiset kokemukset oli tätä jätteiden lajittelua ja energian säästöä, mutta he näki siinä niin kuin myös mahdollisuuden. Ja sitten mun rooli oli myös niin kuin ravistella sitä aikaa. Eli kun oli kysymys tietysti maatilatalouden koulutuksesta, mutta myös muustakin, niin kyllähän niiden oppilaitosten, jos jonkun, nurkat täytyy olla kunnossa, jotta pystytään puhumaan kestävästä ruoantuotannosta ja ylipäätänsä kestävällä tavalla toimimisesta. Ja se aiheutti myös sitten siellä joissakin oppilaitoksissa ihan mittavia rakennustoimenpiteitä, että niitä nurkkia sitten laitettiin kuntoon, jotta voi sitten lähteä tavoittelemaan sitä kestävän kehityksen sertifikaattia. Eli tavallaan se mun viesti on se, että nämä
tai mitä minä epäilen, että miksi nämä asiat on meni hyvin, niin tässä on oli tuota tällainen iso prosessi, joka pyyhkäsi läpi kaiken. Että totta kai on niin, että siinä täytyy olla joku rinnalla kulkija ja joku sellainen, joka vähän niin kuin potkii. Että niin kuin tuolla aamullakin sitten tämä yksi luonnonvararehtori sanoi, että kyllä oli hyvä, että potkit meitä liikkeelle. Että näitä potkijoita tarvitaan, eli ne ei ihan itsestään synny. Tietenkin sellaisien intohimosten kekeopettajien varassa moni asia menee eteenpäin, mutta sitten kun halutaan sellaisia pysyviä muutoksia, niin siinä tarvitaan kyllä sitten isompia rattaita pyörimään. Ja meillä on ollut Erkan kanssa tässä senkin jälkeen isoja vääntöjä, kun me ollaan yritetty tätä keskusta, ja näistähän se yksi hieno ajatus, minkä pongasin myös tästä raportista, oli, että juurikin näistä luonto- ja ympäristöalan oppilaitoksista olisi haluttu tällaisia kestävän kehityksen keskuksia, mutta tämä ajatus ei ihan siinä muodossa toteutunut, eli se ei ollut niin kuin siitä johtunut nämä hyvät tulokset tässä näin. Mutta että ehkä nyt sitten, kun täällä on ministeriön edustaja, no me ollaan ehkä enemmän keskusteltu OKM ja sitten 3M kanssa, mutta nämä hallinnollisia rajojen ylittäminen, saatikka vuoropuhelu, saatikka yhteistyö, niin se on osoittautunut todella haastavaksi. Ja yksi sellainen, jota kukaan teistä ei ole vielä tässä niin kuin nostanut sellaiseksi kehittämistoimenpiteeksi, niin kyllähän näistä arviointiraporteista täytyisi nousta niin kuin näitäkin viestejä, koska tässä on nyt sellainen kokemus takana, että kumminkin jonkun täytyy vetää, jotta saadaan niin kuin sellaisia pysyviä rakenteellisia muutoksia. Ja joillakin on rahaa, mutta ne hallinnollisten rajojen ylittäminen, ne momentit siellä budjettikirjassa, niin ne tuntuu olevan niin kuin tosi isoja raja-aitoja ylitettäväksi. No sitten vielä ehkä sellainen vahvuus, joka tässä mun mielestä näitä hyviä tuloksia siivitti, oli juurikin se, että kyllä se kestävä kehitys näissä tutkinnoissa oli avattuna sinne tutkinnon perusteisiin. Se oli muutakin kuin vaan sillä tavalla, että opiskelija edistää kestävää kehitystä. Se mietittiin ihan tarkasti, että mitä se juurikin tässä tutkinnon osassa ja tässä työtehtävässä tarkoittaa. Ja se osittain kytkeytyi myös, sekin tuli täällä jossakin puheenvuorossa esille, niin tähän ammattietiikkaan. Ja myös ammattietiikka käsitteenä käytiin läpi vielä sillä tavalla seuloten, että samalla tavalla kuin kestävä kehitys vielä erikseen, että onko se nyt jokaisessa tutkinnon osassa ja millä tavalla se näkyy, niin vielä sitten lopuksi ammattietiikka käytiin samalla tavalla läpi kahlaten aina yksi tutkinnon peruste suhteessa sitten siihen kekeen, koska ne jollakin tavalla aina niin kuin kietoutu toisiinsa. Eli se kekellä oli mun mielestä vahva yhteys ammattietiikkaan. Ja jos tutkinnon perusteita sillä tavalla opetetaan, kun ne on kirjoitettu, niin ei kai siitä voi syntyä muuta kuin hyviä tuloksia. Että se on minusta niin kuin näissä tutkinnon perusteissa se onnistunut lopputulos, miksi niihin on niin kuin sitten päästy. Sitten mä ihmettelen, että täällä ei puutarha-ala tai maatalousala sitten mitenkään noussut erityisesti, että juuri nämä hevoset sitten tämän luonto- ja ympäristöalan, jota mä pidin niin kuin itsestäänselvyytenä, koska se on niin sisällä sitä ammatillista osaamista. Mutta kiitos raportista. Eli nykyisessä työtehtävässä tällaisena elinkeinotahon edustajana, niin mä oon aina tosi tyytyväinen, kun tulee tällaisia niin kuin poikkisektoraalisia arviointia, koska ne antaa sitten niin kuin työelämälle kaikista vahvimmat eväät. Mä ymmärrän, että koulutuksen järjestäjiä kiinnostaa se oma tontti, mutta että elinkeinotahoa sitten kiinnostaa juurikin nämä tällaiset
tällaiset laajemmat arvioinnit, ja mielenkiinnolla juuri tätä yrittäjyysarviointia sit seuraavaksi odotellaan. Kiitos. Kiitos oikein paljon kaikille kommentaattoreille. Minusta tämä on ihan koulutustilaisuus nyt, että ei olla millään kurssilla. Tässä jaetaan kokemusta ja näkemystä, ja meillä on pohjalla arviointitietoa, mikä parhaimmillaan arviointitietohan voi virittää ja on reflektion pohja. Ja nyt oikein tuntuu semmoiselta fiilikseltä, että tässä on hyvä sapuna arvio niin kuin koulutuksen, ja koulutuksen niin kuin tavallaan toteuttamiseksi, että voi omissa organisaatiossa tai missä sitten toimiikin toimintaympäristössä vaikka rakentaa vähän samanlaisen, että käy arvioinnin tuloksia läpi, ja jos voi vielä katsoa niitä koulutuksen järjestäjä omia siellä ja sitten vielä keskustelut päälle, niin kyllä siitä lähtee. Mutta nyt minä avaan sitten keskustelun, ja haluaisin myöskin avata sen sille, että näin arvioina kiinnostaa, että mitä ajatuksia tämä arvioinnin toteuttamistapa, sähköinen koe, tämän tyyppinen koe, ja sitten on opettajilta kysytään ja koulutuksen järjestäjältä kysytään, yritetään laittaa yhteen niitä ja tämän tyyppiset asiat. Ja täällä tuli jo kritiikkiä tähän prosessiin. Se voidaan ehkä vähän sanoa, että mekin jouduttiin reformin pyörteisiin. Meillä alkoi samanaikaisesti kaksi reformiin liittyvää arviointia, kun tämä oli meneillään. Kyllä se viivytti tätä prosessia. En puolustele, ei kokonaan voi sillä selittää, mutta viivytti tätä prosessia myöskin, koska samanaikaisesti, niin kun ammatillinen koulutus meni reformissa, oli pakko aloittaa arviointijärjestelmän kehittämisarvioinnit ja osaamisperusteisuuden arviointi, niin siinä mielessä kyllä, mutta ei se peruste ole, että tähän olen avoin tälle prosessin kehittämiselle, mutta myöskin nyt kysymyksiä ja kommentteja, ja miltä kuulostaa. No niin, hyvä, Ville. Ville. Eli tosissaan Laakso Mikko, Turun yliopiston oppimisalan analyytikon keskuksesta, ja aika monta kertaa mua sanotaan Villeksi, ei se ole elämä. Mun täytyy ensinnäkin sanoa kiitokset, Karvi, tehtiin toi sähköinen toteutus, mutta erityisesti täytyy antaa kiitokset myös niin koulutuksen järjestäjälle, niin opettajalle, niin oppilaille. Mun mielestä aina hyvä, kun meillä on erilaisia kansallisia arviointeja, erilaisia sähköisiä pääsykokeita ja tällaisia asioita niin kuin käytännössä tehty, niin yksi kuvaa, että miten tämä niinku teknisesti yleensä menee, niin on puhelinsoittojen määrä. Ja niitä ei tullut juurikaan. Eli se meni tosi hyvin. Pitää muistaa, 107 koulutuksen järjestää aika paljon opettajia, aika paljon oppilaita. Niin kyllä me ollaan niinku aika hienosti niinku saatu se niinku menemään tuonne käytäntöön. Mutta sitten tämä sähköisyys. Se avaa kyllä aivan uuden tyyppisiä niin kuin mahdollisuuksia. Mä heitän muutaman niin kuin vision siitä, että me saadaan uuden tyyppistä arviointitietoa. Me tiedetään, että kuinka monta kertaa ne on tehnyt tehtävän, kuinka kauan sinne on niin kuin mennyt aikaa, mutta me mennään kohti jatkuvaa. Että nythän tämä järjestettiin niin kuin perinteisesti, että se oli tietty päivä. No oli itse asiassa, ei se ollut tietty päivä, se oli ajanjakso tässä, mutta oppilaitoskohdalta sitten tietty päivä, mutta mä niin kuin mietin sitä, että mitä tarkoittaa kestävän kehityksen opintopolku taaperostohtoriin tai eli-ikäisen oppimiseen. Mitä se tarkoittaa? Nythän keskitytty ammatilliseen koulutukseen, mutta mikä se opintopolku on sieltä ihan natiaisesta saakka ja miten se kulkee meidän mukaan, koska tämä on niinku se niinku mun mielestä se oleellinen asia, että me päästäisiin mahdollisimman niin kuin lähelle niin kuin jatkuvaa arviointia, että me pystyttäisiin niin kuin monessa kohtaa sit saamaan sitä tietoa, että miten mikin tieto menee missäkin kohtaa niin kuin perille ja mitä me kannattaa tehdä. Mä ymmärrän ammatillisen koulutuksen, siinä on iso tarve, koska sehän työn tulokset näkyy niin kentällä, on se sitten ruoantuotantoa tai mitään tahansa ympäristöasioita, niin kuin yleisesti luonnonvara-alaa tai sun muuta. Niin, mutta yleisesti, niin kun, jos me ajatellaan, niin sähköistä tuo hirveästi niin kun mahdollisuuksia. Ja nimenomaan sitä, että on se sit, niin kun, jos me ajatellaan tämän tyyppistä, että oppilaat tekee jotain tämmöistä kansallisarvioa, niin annetaan pikapalautetta, miksi me voidaan sanoa välitöntä palautetta, pikapalautetta niille koulutuksen järjestäjille ja sitä kautta kehittää sitä. Niin kun, et mä oon aina kysynyt sitä, että kun me saadaan jotkut arviointi, eikä tarvitse olla arviointitulokset, vaan jotkut tutkimustulokset. Sitten mä kysyn yhden kysymyksen. Koska asiat muuttuu käytännössä? Mä kysyn vaan, että koska. Liian monta kertaa vastaus ehkä 3-4 vuoden päästä. Ja tämä on yleensä, tehdään me mitä tahansa arviointi, niin tämä on mun mielestä yksi meidän iso
iso niin kuin ponnistus tulevaisuudessa, tutkitaan me matematiikkaa, äidinkieltä tai mitä tahansa, eri yliopistoissa, miten me saadaan se muutos tapahtumaan sinne kentällä, ja mun mielestä niin monta kertaa on hieno kuulla tässä, että tekemällä oppii, niin kyllähän se aika pitkälti on sitä eri, ne on, leikki on lasten tekemistä, ja sitten vähän vanhempiin, niin leikitään vähän tosissaammin. Ja sille. Mutta ei mitään, mä otin tämän puheenvuoron sen takia, kun mun täytyy lähteä ja mä halusin sanoa tästä sähköistyksestä, että se antaa paljon mahdollisuuksia. Hienosti meni ja mä kiitän kaikki osallistujia sen puolesta, niin mä joudun valitettavasti lähtemään, mutta teillä on vielä hauska keskustelu tuolta jäljellä. Kiitos. Kiitoksia vaan yhteistyöstä ja voi sanoa, että se sujui kyllä hyvin, että mitään semmoisia ongelmia on, yhteyshenkilöitä ei ole tässä vielä kiitelty. He ovat erittäin tärkeitä näissä meidän arvioinneissa ja he toimi todella hyvin tässä, kun tämä toteutettiin. Ja todellakin se toteutettiin ei yhtenä päivänä, kun tähän oli pitkä aikajakso, että sai tehdä sitä, että yritettiin niin kuin sitä helpottaa sitä kokeen tekemistä. Mutta sinällään kyllä tuo ajatus polusta on kiinnostava. Joo, se oli Ville hyvä puheenvuoro tuosta polusta. Kiitos vaan Mikko siitä. Ja me kyllä niin kuin ajomme sitä polkuajattelua ja yleensäkin tämmöistä rajat ylittävää ajattelua myöskin niin kuin esimerkiksi niin kuin koulutusalakohtaisesti voitaisiin näitä arvioida. Mutta kiitoksia yhteistyöstä tässäkin ja hyvää kotimatkaa. Mutta niin, ihan tuli mieleen yhtenä esimerkkinä, kun täällä oli mainittu tällainen lennonjohdon perustutkinto, joka tuo hyvin vähän valmiuksia, antoi tähän kestävän kehityksen valmiuksia. Ja sitten mä ajattelin niin kuin semmoisena ilmailualan koulutuksen vuosittaisissa tapaamisissa, niin mistään muusta ei puhutakaan kuin näistä asioista. Siellä ei kyllä taideta käyttää termiä kestävä kehitys, mutta se on itse asiassa ilmailualan koulutuksessa ihan semmoinen niin kuin ihan suurin kysymys. Siellä puhutaan, minä lainaan nyt oikeastaan täällä tämmöistä, kun Juha-Pekka Maijala käytti tämmöistä määritelmää, yksi niistä oli, siellä puhutaan hyvin paljon materiaalien resurssien säästämisestä ja toisten kunnioittamisesta. Eli juuri siitä ensinnäkin niin kuin nämä tämmöinen vuorovaikutus, keskinäinen vuorovaikutus on hirmu tärkeää ilmailualalla. Tekniikka on jo kehittynyt niin pitkälle, että sieltä ei enää niin kuin niitä säästöjä ja niitä tappioiden välttämisiä ei saada. Ne puhuu ihan siitä, että kaikkein suurin tappio kestävän kehityksen kannalta, ei ne puhu kestävän kehityksen kannalta, ei puhu materiaaliresurssien säästämisen näkökulmasta, mutta se oli sitä kestävää kehitystä, on se, että menetetään yksi alus kaikki ne ihmisineen ja miehistöineen, että tulee paha lentoonnettomuus. Ja taas suurin syy tai aiheuttaja on human factor, on se suurin tekijä, josta niin näitä tulee, näitä, joka aiheuttaa. Ei ole tekniikka, vaan inhimilliset tekijät. Ja niitä täytyy välttää ja siihen koulutus tähtää kaikella tavalla tähän materiaalien resurssien säästämiseen ja toisten kunnioittamiseen. Mutta tietysti sitten ihan niin kuin ilmailualalla tämä polttoaineen välttäminen, kaikki se semmoinen, säästäminen, niin kaikki se semmoinen, että millä tavalla lennonjohtaja esimerkiksi on avainasemassa siinä. Lennonjohtajat koulutetaan siihen, että enää ei lentokoneet kierrä näin, laske monta tuntia tai puoli tuntia lentokentää yläpuolella, vaan ne lentää suoraan kohteeseen. Nousee ja sitten semmoista vauhtia lentää, että sit se voi laskeutua sinne nätisti, eikä kulu sitä bensaa, eikä tarvitse tai kerosiinia, mitä se on, eikä tarvitse ottaa niitä ylösvetoja, jotka maksaa taas hirveästi ja kuluttaa hirveästi polttoainetta. Eli he eivät tunnista, he eivät tiedä olevansa itse asiassa siinä ytimessä, eli näitä varmaan on muitakin, jotka ei vain tätä termiä tunne. Ja sen takia tämä tuli niin kuin tämä ilmailualan musta niin hyvin hyvänä esimerkkinä ja sopi näihin erityisesti, no kaikkiinkin, mutta mitä Juha-Pekka tuossa sanoi. Kestävä kehitys on yhdessä tekemistä, ei mistään muusta puhukaan siellä. Jos minä vien tästä mikrofonia. Kiitos. Joo, mä oon Anneli Imotanen opetushallituksesta sieltä ammattikoulutuksen osastolta. No, Susanan jatkaja itse asiassa voisi sanoa näin, että mä menin sinne tekemään sit näitä luonnonvara-ympäristöalan tutkinnon perusteita. Mutta tehdään tosiaan muutenkin näitä, että tästä päivässä on tullut hyvin paljon niin kuin mielenkiintoista asiaa.
sanotaan näin, mutta sanotaan, että sitä aina niin kuin miettii, että okei, mä oon tehnyt muistiinpanoja, mitä mulla on 4 sivua täällä, että miten viestit käytäntöön näitä. Mutta sitten toisaalta on hirveästi kysymysmerkkejäkin edelleenkin, että mun mielestä ainakin täällä on hirveän hyvä keskustelu käyty tästä niin kuin käsitteistöistä ylipäätänsä, että itsekin lähdin miettimään, kun te teitte esimerkiksi opiskelijoiden osalta kysyitte heidän kestävän kehityksen osaamista, niin mä ainakin heti heräsin niin kuin itselle, niin ei tullut oikein esiin tästä, että miten te kysyitte sitä. Että olette sitä kysynyt, että mitä te tiedätte kestävästä kehityksestä. Se ei ole varmaan se ratkaisu siihen, mutta siis kun tämä raportti, en ole ehtinyt lukemaan tätä, en tiedä antaako se vastauksia siihen, mutta että nämä herättää hirveästi niin kuin kysymyksiä just tästä käsitteistöistä ja miten niitä pitäisi niin kuin lähteä avaamaan auki. Että onko se enää niin kuin jatkossa esimerkiksi tutkinnoissakaan, että sitähän on sinne avattu auki. Siellä on ammattiinista osaamista ja näinhän se pitääkin mennä, että eihän se niin kuin riitä, että siellä vaan että osa kestävästä kehityksestä jotakin, koska siihen pitää niin kuin ammatin kautta lähteä purkaa auki, mitä se kussakin työtehtävässä tarkoittaa. Mutta sitten mä lähdin miettimään myöskin sit taas sinne, että jos tässäkin oltiin verrattu nyt näitä koulutusalathan on nousseet tässä esiin myöskin tietyt tutkinnot. Että onko se nyt sitten edes mielekästäkään lähteä vertaamaan eri koulutusaloja. Toisaalta asiahan tarkoittaa eri asiaa. Humanistisessa kasvatusalassa tarkoittaa varmaan sosiaalinen kulttuurinen kestävyys korostuu, mutta jos heitäkin katsoo, mikä heidän ekologisen kestävyyden osaaminen on sen ammatin näkökulmasta, niin siellä on varmaan ihan erilaiset kysymykset ja tarpeetkin, kun taas on vaikka tekniikassa. Et niin kuin sehän on jo ihan eri asiasta, mistä myös puhutaan, kun me puhutaan kestävän kehityksen näkymisestä eri ammattialoilla esimerkiksi, niin sitä kautta mä mietin tätä vertailtavuuttakin ja niiden niin kuin nostamista esiin, että mikä arvo sillä sitten on kaiken kaikkiaan, tai ainakin pitää niin kuin ymmärtää se, että se asiahan tarkoittaa myös eri asiaa, kun me puhutaan eri ammattialoista ja eri tutkinnoista ja eri koulutusaloista, niin ei ole sinänsä niin kuin se, kuitenkin se vertailtavuus on hieman haasteellista. Sitten yksi kysymys, mitä ehkä ei ole myöskään kauheasti nostettu esiin, eikä varmaan näy ehkä niissä tutkinnoissakaan sinällään, on myöskin tämä näiden eri näkökulmien kytkeytyminen toisiinsa. Että okei, luonnon kantokykyhän on nähty, että se on se perustavaa laatua oleva kysymys, mutta miten kun sitä edistetään, niin mikä on vaikutus taloudelliseen kilpailukykyyn, kustannustehokkuuteen, mikä taas on ihmisten hyvinvointiin kytkennät. Eli pitäisikö tämänkin tyyppisiä näkökulmia jotenkin saada esiin ylipäätänsä koulutuksessa entä arvioinnissa, ne on sitten hyviä kysymyksiä sitten taas niin kuin jatkopohdintaan. Yksi kysymys teille oikeastaan, te nostitte esiin myöskin tässä arvioinnissa tämän opetusnäkökulman. Niin oliko teillä tätä kestävän kehitystä edistävän pedagogiikan näkökulmia siellä myöskin kysymyksinä, ettei pelkästään sitä sisältöä, että vaikka tätä kokonaisvaltaista näkökulman edistämistä, systeemiajattelua, kriittisen ajattelun ongelmanratkaisutaitojen edistämistä ja näitä, niitäkään ei niin kuin ainakaan tässä, varmaan raportista saattaa löytyä tarkemmin sit niihinkin sit tuloksia vielä. Joo. Et näitä ainakin niin kuin ihan herästämisiä kysymyksiä. Ja sitten tässä on nyt ihan hyvä tilanne sinänsä, että nämä tulokset tulee hyvän aikaan, että nythän tutkinnon perusteita uudistetaan ja myös yhteisiä tutkinnoisia uudistetaan, mitä kautta tätä asiaa myöskin sit voi sinänsä niin kuin kaikkien alojen kohdalta viedä yhtenäisesti eteenpäin, että miten sitten sinne perustutkintojen yhteiset tutkinnonosat rakennetaan, että kaikki saa tietyn yhteisen osaamisen plus lisäksi sitten se ammattilakohtainen osaaminen, että siinä vaiheessa niin kuin mielenkiintoisesti, mutta että heräsi myöskin paljon kysymyksiä nämä tulokset ja tämä iltapäivä, mitä tässä on tuotu esiin. Todella, meillä oli kyllä me mietittiin paljon asiantuntijaryhmässä sitä, koska se on kekehän on myöskin niin kuin elinikäisen oppimisen avaintaito, jolloin silloinhan se on läpäisevästi nämä perustiedot pitää olla alasta riippumatta, siellä oli paljon sellaista. Sitten siellä oli erittäin paljon tämmöisiä arjen toiminnallisia kysymyksiä, eli oli kuvaus ja mitä tekisit, mitä valitsisit. Oli monta kysymystä sen jälkeen, eli tavallaan valitse oikea tai laita järjestyksen. Sitten oli myöskin ihan tämmöinen niin kuin keissi, työelämän keissi. Siellä se sisälsi paljon, Tuulamme ekspertti siinä, niin sisälsi paljon tämmöisiä niin kuin ihan näiden kaikkia kestävän kehityksen osa-alueiden kysymyksiä. Siellä oli ihan niin kuin sosiaalisia, kulttuurisia ja sitten oli ekologisia juttuja ja tämmöisiä, mutta siellä oli, yritettiin tehdä ihan tämmöisiä soveltavia. Mutta kieltämättä se, mitä mä itsekin tuossa raportissakin pohdin, niin kyllä se semmoinen koulutusalakohtainen tai tutkintokohtainen, tämä, niin kyllä tämä sähköinen koe niin kuin haastaa sen, kun meillä on kuitenkin ammatillisen näyttö, jossa me taitoihin työelämätilanteeseen, niin kyllä se vähän haastaa sitä. Ja meillä me tehtiin näitä, ja se olisi pitänyt aikaisemmin olla enemmän vielä sitten ihan niin kuin esitestä tänne alakohtaiset. Meillä oli semmoinen ajatus, että nyt oli kyllä yhteisiä yleisempiä enemmän, mutta kyllä ne oli aika niin kuin työelämä
lähtöisiä. Ja tuosta pedagogiikkapuoli oli meillä erittäin paljon esillä. Nimenomaan opettajien, se tulos on se, että opettajat käytti erittäin paljon niin kuin aikaa siinä opetuksessa tähän kriittiseen ajatteluun, motivaatioon ja tämän tyyppisiin sitten se monipuolisuus yritettiin niin kuin pedagogiikkapuoli saada esille. Ja siinä raportista näettekin sitä. Ja kyllä me niitä katsottiin, niitä profiileja, millä tavalla opettajien tulee, että onko ne monipuolisia vai yksipuolisia, oliko niillä yhteyttä tuohon osaamiseen, mutta ei me sitten ihan löydetty. Sen verran kyllä on, että monipuoliset kyllä tukee sitä osaamisen kehittymistä. Monipuoliset pedagogiset menetelmät. Anu Raudossa ja Hämeen ammattikorkeakoulu ja ammatillinen opettajakorkeakoulu siellä. Ja kiitos Marille hyvästä raportin esittelystä, joka antoi paljon ajattelemisen aihetta. Ja ajattelin tuossa, kuuntelin Juha-Pekkaa, että täytyy heti ottaa tämä arvoketjun yksi kohta tästä esille ja todeta, että tässä oli sellaisia aineksia, jotka me myöskin opettajan kouluttajina tullaan tietysti ottamaan huomioon. Ja ehkä semmoinen keskeinen asia tuossa oli myöskin se, että nimenomaan opetushallituksen suuntaan, että miten ne näkyy tutkinnon perusteissa nämä kestävän kehityksen asiat, koska niin kuin Juha-Pekka sanoi tuossa, että määritelmä kestävästä kehityksestä on sangen monimutkainen. Ja ellei sitä kirjoitettu auki tutkinnon perusteisiin todella hyvin, niin se monelta opettajalta tahtoo unohtua. Ja sen, niin kuin näin opettajan kouluttajana voin todeta, että se ei ole ihan yksinkertainen asia ottaa sitä aina siellä huomioon. Et mehän voidaan vaikuttaa näihin asioihin sillä tavalla, että kun opetusharjoitteluita tuolla toteutetaan ja ollaan niitä arvioimassa, niin nostetaan näitä asioita esille. Eli sillä tavalla viesti, minkä olette välittäneet, menee perille tai meni jo, kun laitoin tuossa viestiä työkavereille, että nämä asiat on huomioitava. Mutta tuossa vielä siitä asiasta, että jotenkin ajattelen myöskin, että miten se saadaan tuonne työelämään menemään, että mehän ollaan myöskin paljon opettajan kouluttajina tuolla työelämän rajapinnalla, niin se on todellakin ehkä niin kuin se kohta, mikä on unohtunut ja tässä niin kuin meilläkin, ja otan sen haasteen myöskin niin kuin ilman muuta tässä vastaan, että se viimeinen kohdehan on kuitenkin se työelämä, jossa ne pitäisi näkyä ne osaamiset sitten, kun opiskelijat sinne lähtee, ja erittäin hyvä huomio, että se tuli tuossa myöskin esille. Mutta ei muuta kuin kiitoksia hyvästä raportista. Kiitos hyvästä puheenvuorosta. Tuli tämä opettajan koulutuksenkin näkökulma tähän. Arvioija. Joo, nyt mä keskityn tähän kekeen tällä kertaa. Eli tässä on koko ajan kysytty, että miten me saataisiin sieltä ylhäältä strategioista ja näistä se kekeys valumaan sinne opettajille ja sitä kautta oppilaille. Niin mä luulen, että vastaus siihen olisi se, että esimerkillä johtaminen. Eli jos ajatellaan, itse olen ollut ammatillisessa koulutuksessa opettajana 13 vuotta, niin siellä on aika paljon säästämisen varaa. Hankinnat, ruokapalvelut, energiankulutus, jätehuollon logistiikka, kaikki mahdollinen. Siellä on todella paljon säästämisen varaa. Mä oon itse yhteen oppilaitokseen laskenut alle 10 minuutissa, niin jätehuolto on 13% taloudelliset säästöt, ja sitä kautta sitten tulee totta kai hiilidioksidipäästösäästöt. Hankinnoissa ei kannata heti hakea kaikkia uusia Marttelan kalusteita, kannattaa miettiä, miten olemassa olevat menee. Kierrätysmateriaali käyttäminen rakennusalalla, siellä on ihan mitä vaan. Kannattaako jotakin vanhaa isoa taloa lämmittää öljyllä ja maksaa 150 tonnia vuodessa öljymaksuja. Niittulahden opisto Joensuussa vaihtohakkeeseen, investointi maksaa itse asiassa 3 vuodessa takaisin ja sen jälkeen 85 000 euroa vuodessa säästöä. Eli johtajat voisivat tehdä itse tällaisia omalla esimerkillä, että hei, me ollaan oikeasti hengessä mukana. Ja miten me saataisiin opettajat mukaan tähän leikkiin, niin voisi olla varmasti, että teillä on mahdollisuus tehdä myös säästöjä. Ja sitä kautta niin yteet valuu aina vähän kauemmaksi. Eli siellä on aika paljon säästettävää tuolla oppilaitoksen arjessa. Ja sitten kun oppilaitos toimii vastuullisesti itse, niin se on helpompi myydä sitten opiskelijoillekin. Eli kyllä hienoa, kun Tuula Pohjola sanoi, että johtajat koppii. Mä oon ihan samaa mieltä, että kyllä se esimerkillä pitää viedä tätä hommaa eteenpäin. Kiitoksia. Opettajat muuten nosti esille hyvin paljon sitä, että he haluaa olla esimerkkeinä
niin opiskelijoille? Moi, mä olen Anu Salo ja Savon koulutuskuntayhtymässä toiminut 2005 vuodesta lähtien kestävän kehityksen koordinaattorina. Eli meillä on 12 vuotta tehty järjestelmällistä kestävän kehityksen edistämistyötä. Semmoinen reilu 30 perustutkintoa on itse arvioitu ja saatu 11 toimipisteelle kestävän kehityksen sertifikaatti, että paljon on tehty töitä, todella paljon, mutta vielä on erittäin paljon tekemätöntä työtäkin, että aina kun johto vaihtuu, henkilöstö vaihtuu, niin kaikki tavallaan niin kuin käynnistyy suurin piirtein alusta. Eli hirveän tärkeänä pidän sitä, että se ylin johto on täysin sitoutunut siihen asiaan ja on niitä strategisia asiakirjoja ja on niin kuin sisällytetty sinne meidän kaikkiin päätöksentekoon ja linjauksiin nämä kestävän kehityksen näkökulmat. Siitä se oikeastaan lähtee. Ja tässä on tullut tänä päivänä tosi hyviä ajatuksia, mun mielestä tosi tärkeitä. Kaikilla asioilla varmasti pystytään vaikuttamaan siihen niin kuin kestävän kehityksen edistämiseen ja sen asian niin kuin pysymiseen siellä oppilaitoksen arjessa. Eli se henkilöstön kouluttaminen on tosi tärkeää ja asioista muistuttaminen ja asioiden esillä pitäminen. Ja myöskin näen sen, että tuommoisen ison koulutuksen järjestäjän niin täytyy olla joku henkilö, joka sitä potkii ja joka koordinoi sitä hommaa. Muuten se niin kuin, sillä en näe jatkuvuutta sillä asialla. Kiitos. Joo. Mä oon Helimäen Nevala Suomen ympäristöopisto Syklistä ja tänään on paljon keskusteltu siitä niin kuin ehkä tiedollisesta osaamisesta ja kokonaisuuksien ymmärtämisestä ja sitten toisaalta just tästä niin kuin järjestelmistä ja oppilaitostasosta, mutta mä haluaisin vielä tähän tuoda ikään kuin sen sellaisen yksilön tason tähän keskusteluun. Mun mielestä tässä oli yksi aivan huikean hieno tulos tässä arvioinnissa ja se oli se, että jos laskin oikein, niin 85% perustutkinto-opiskelijoista näkee, että kestävä kehitys on tärkeä osa heidän ammattialaan toimintaa. Mikä mieletön lähtökohta viedä näitä asioita eteenpäin? Ja tässä on mun mielestä nyt näkyvissä ihan selkeä tämmöinen niin kuin kulttuurinen muutos siinä, että myös sen ekologisen kestävyyden niin kuin perusarvo ollaan ymmärtämässä. Mulla on jotenkin hirveän hyvä tilanne itsellä seurata tätä muutosta, koska mä oon nyt ollut Syklissä 5,5 vuotta ja sitä ennen mä olin 5 vuotta tiedekeskus Heurekassa, jolloin mä en ollut missään tekemisissä kestävän kehityksen kanssa ammatillisesti, vaan mä tein ihan puhtaasti pedagogista kehittämistyötä. Ja sitten kun mä rupesin palauttamaan asioita mieleen kestävästä kehityksestä 5,5 vuotta sitten ja kouluttamaan eri alojen ammattilaisia kestävästä kehityksestä, niin siinä vaiheessa 5 vuotta sitten se tuntui aika masentavalta. Ja nyt viimeisen 5 vuoden aikana se on muuttunut koko ajan palkitsevammaksi ja innostavammaksi, koska koko ajan tulee lisää esimerkkejä työelämästä ja yrityksistä ja ihmisistä, jotka tekeekin uusilla tavoilla ja ajattelee uusilla tavoilla. Ja me ollaan menossa kohti niin kuin sitä parempaa ymmärrystä. Ja tämä ei tapahdu äkkiä, mutta aika nopeasti on nyt tapahtumassa jotain. Eli kulttuurinen muutos on tapahtumassa ja nyt siihen yksilön näkökulmaan. Eli vuodelta 1991 semmoinen niin kuin aivan klassinen ympäristökasvatuksen tutkimuksen tulos. Ja nyt Maija voi korjata mua, jos mä muistan jotenkin vähän soveltavasti tämän, koska mulla on aika luova muisti. Aina muistan sen mukaan, mikä sopii tilanteeseen, mutta Gellerin... Gellerin tuloksena vuodelta 1991 muistan näin, että kun ajatellaan siitä, että mikä motivoi ihmistä muutokseen, se voi olla se opettaja siellä oppilaitoksessa tai se johto tai se oppilas tai kuka tahansa meistä, niin kuin mikä motivoi oikeasti siihen muutokseen, mitä Mikael Hildén tuossa alkupuolella iltapäivää peräänkuulutti, niin se oli 3 keskeistä tekijää. Ensimmäinen oli se, että ihminen kokee, että hän on arvokas. Että sillä on merkitystä, mitä hän ajattelee, mitä hän tekee. Toisena oli usko siihen, että on kyvykäs. Että mä pystyn oppimaan, mä pystyn tekemään hyviä juttuja. Ja sitten se kolmas, mikä oli kaikkein merkittävin, niin oli kokemus siitä, että meillä on hyvä porukka ja me tehdään hyviä juttuja yhdessä.
Ja silloin sillä ei ollut niin valtavaa merkitystä sillä, että tekikö se porukka just niitä niin kuin omasta motivaatiosta ja omista arvoista lähteviä juttuja, vaan se yhteenkuuluvuus ja se halu tehdä tämän porukan kanssa on se kaikkein ratkaisevin niin kuin muutoksen motiivi meille ihmisille. Kiitos. Julia Juslin Hyriä-koulutuksesta. Voisin nyt sujuvasti jatkaa sitten Helimaijaa vielä. Eli meillähän toimii täällä Uudellamaalla tämmöinen Uudenmaan ympäristökasvatuksen välkeverkosto. Ja tällä verkostolla oli seminaari viime viikolla. Ja meillä nyt teemana on nuoret muutoksentekijöinä. Ja siinä seminaarissa sitten kuultiin tämän viime vuoden nuorisobarometrin tuloksia. Niin sieltä nousi tosi positiivisia asioita liittyen juurikin tähän kulttuurin muutokseen. Siitä, että miten niin kuin nuoret kokee nämä ympäristöasiat oikeasti tärkeinä. Siellä yksi tulos oli, että nuorista 85% pitää ihmisen vaikutusta ilmaston lämpenemiseen tosiasiana. Ja 2/3 eli 66% toteaa, että tuotantoa ja kulutusta tulisi vähentää ympäristösyistä. Nämä on esimerkkejä niistä tuloksista. Eli nyt on varmasti ihan hyvää maaperää täällä nuorissa näille asioille, kun nyt sitten enemmän panostetaan siihen, että tuodaan näitä asioita siellä opetuksessa esiin ja siellä työssä oppimisessa. Ja vähän vielä komppaan sitten Anua siinä, että kyllähän tämä keketyö meillä oppilaitoksissa on ihan jatkuvaa työtä. Ja aina niin kuin vähän niin kuin uudelleen joudutaan aloittamaan, kun tulee organisaatiomuutoksia ja muita. Ja nyttenkin meillä Hyriassa niin syksyllä on jälleen opiskelijoiden aloituspäivässä ja henkilöstön aloituspäivässä niin vahvasti tämä keke-teema, kun todettiin, että se on jälleen sieltä unohtunut vähän niin kuin kaikilta. Että näin, työtä tehdään jatkuvasti eteenpäin. Hyvä, kiitoksia. Täällä alkaa olla semmoisia puheenvuoroja näin, että näihin on, niin kuin sillä, tuntuu, että onko näihin kohta hyvä lopetella, mutta vieläkö joillakin olisi, kun rupeaa tulemaan tällaista, niin kuin, että tavallaan me ollaan koko ajan puhuttu musta kauhean kivasti siitä, että löytyy ratkaisuja. Ja sitten myöskin, että on jo uudistamisen niin kuin pohjaa. Ja sellainen tunnelma tähän jää ja sitten tämä yhdessä tekemistä ja eri tahojen kanssa yhdessä tekemistä. Ja kyllä tämä uusi agenda, valtioneuvoston kanslian julkaisu siitä, että miten mennään kohti tätä globaalista kestävää kehitystä ja tämä toimenpideohjelma. Ja täällä on ihan ammatillinen koulutus yhtenä siis niin kuin toimenpiteenä siis mainitaan tämä reformi. Eli tavallaan nähdään potentiaalisia. Meidät on nostettu tänne ihan esille. Ja kyllä jollain tavalla tuntuu tämän keskustelun pohjalta, ja myöskin tuo arviointi herätti minussa jo, että kyllä ammatillisen koulutus voi ottaa tämmöisen hyvin näkyvän keskeisen roolin. Täällä on paljon pohjaa ja kaikki se kantaa niin kuin tulevaisuuteen tämän ammattityön kautta. Se on juuri sitä, ei ole ehkä enempää vaikuttamismahdollista kuin mennä todellakin. Sehän on tulevaisuutta, lähteä työhön, työelämäyhteistyöhön, lähteä soveltamaan sinne ja osata. Ja samaten sitten se, mikä tuli mieleen, että kyllä tuo, mitä puheenvuorossa on tullut täältä ja asiantuntijat, niin, ja mistä Mikael Hildenkin aloitti, niin kyllä sillä niin kuin semmoisella tiedolla ja sitten tämmöisellä ymmärryksellä, knowledgeilla ja sellaisella, niin kuin, että tunteet, minulla on riittävästi tietoa, niin kyllä se on niin kuin pohja vaikuttamiselle. Mutta se ei riitä, eli on se toimintaan vieminen. Ja sen vuoksi niin kuin tässäkin arvioinnissa oli sekä tieto että toiminta, että ammatillista koulutusta voi arvioida pelkästään tietona. Ja sen takia pelkäsin hyvin pitkälle siitä, että mitä tästä tulee, että jos meillä on niin koe tai testi, että jääkö se sitten vaan sille tiedon puolelle. Mutta me pystyttiin onneksi tuomaan tämä toiminnan puoli esille, jota nyt on täälläkin pidetään tärkeänä. Ja eikä se tieto riitä, jos ei se mene toimintaan. Ja sen kauttakin ammatillinen koulutus on edelläkävijä, koska se toiminta on siinä koko ajan läsnä. Ja toiminnallinen osaaminenhan oli parempaa. Mutta toisaalta pitää myöskin ymmärtää ja kokea se vaikutusmahdollisuus, että koulutus selvästi lisää. Katsoin sen europarametrinkin tuloksia, niin koulutus nousee sieltä esille. Koulutus lisää sitä kokemusta siitä, että minä tiedän ja minä voin vaikuttaa. Tosin se lisää myöskin huolestuneisuutta, mutta jos ei ole huolestunut, niin ei myöskään sitten lähde näkemään sitä tärkeänä arvona. Eli kyllä tällöin niin kuin koulutuksen ylipäänsä on erittäin suuri merkitys. Ja
Ja tässä ollaan paljon opittu ja tästä sisällöstä ja sitten myöskin tästä arvioinnista. Ja uskoisin, että ammatillisen koulutuksen puolella varmasti sähköistä arviointia tullaan soveltamaan jatkossakin. Siinä pitää miettiä erittäin paljon tämä osallisuusprosessi, nopea palaute ja vuorovaikutteisuuden varmistaminen, jotka ovat kehittävän arvioinnin niin kuin niitä keskeisiä elementtejä, niin ne täytyy ruveta oikein miettimään. Minä olen itse ajatellut, että tämmöinen sähköinen arviointi muuttaa tätä prosessia niin toisenlaiseksi, että siinä pitäisi nopeasti saada se tieto, mutta se jotenkin se tavallaan se prosessi ja niin kuin osallisuus ja kehittävyys rakentuukin sen tiedon varaan. Eli meidän täytyy niin kuin se semmoinen koulutuksen järjestäjän tuki ja palaute ja niin eri kohtaa laittaa. Nopeasti tietoja sitten hommiin tai prosessi etenemään. Mutta olisi se aivan upeaa, jos jopa siitä pikapalautteesta lähtien saataisiin koulutuksen järjestäjät mukaan tähän kehittävän arvioinnin prosessiin, että ne niin kuin olisi samanaikaisia. Ja toinen on myöskin, sen tulee mieleen, että miten me sitten lisättäisiin niin kuin opiskelijan osallisuutta arvioinnissa. Et voisiko näihin sähköisiin juttuihin lisätä sellaisia elementtejä, että se opiskelijakin saa heti palautteen omasta osaamisestaan. Ja ehkäpä opettaja voisi hyödyntää sitä tietoa, että se ei niin kuin jää kansallinen arviointi, ei ole erillinen siitä opiskelijan arvioinnista. Koska nyt ammattiosaamisen näyttöjen arviointijärjestelmä perustuu juuri tähän ideaan, että kansallinen arviointi ei ole erillinen opiskelijan arvioinnista, vaan koska siellä arvioidaan opiskelija muutenkin ammattiosaamisen näytössä, se tuottaa myöskin kansallisarviointitiedon ja siten niin kuin esimerkiksi kehittää arviointikäytäntöjä. Tällaisia haasteita tässä itselle tulee. Mutta mä todellakin kiitän teitä, jotka olette kommenttipuheenvuoroja täällä antaneet ja sitä, että olette olleet arvioinnissa mukana, ja kiitän yleisöä ja täällä salissa ja sitten siellä etänä. Ja Harri kai lupasi sanoa tähän vielä sitten jotkut loppusanat. Ei tähän kyllä ole mitään lisättävää. Me ollaan tehty paljon töitä tänä päivänä ja ollaan kyllä päästy mielestäni pitkälle. Sen verran, kun unohdinkin, että nämä loppusanat tuli, niin katsoin äkkiä näitä muistinpanoja. Niin ensinnäkin tietysti niin kuin tärkeää on nyt sitten tämä tulosten levittäminen. Se on meidän tehtävä, mutta se on tietysti meidän kaikkien täällä, että tämä ei jää niin kuin tähän sisäpiiritiedoksi. Ja sitten toinen asia on, mitä on tullutkin vähän, niin otamme mielellämme vastaan palautetta meille, Karville, toimijoille ja siitä, että miten me kehitetään. Se on tullut moneen kertaan tässä tämä päivänä tämä toivomus meidän suuntaamme, mutta Olkaa meille kriittisiä ystäviä, kun me olemme arvioimia kriittisiä ystäviä näissä arvioinneissa. Mutta Mikael Hildén sanoi siinä, minulle jäi mieleen tämä, että miten näitä kiusallisia asioita, ongelmia nyt nykyisin oikein ratkaista. Että niitä ei enää isoissa organisaatioissa ja suurilla suunnitteluprosesseilla ratkaistakaan, vaan hän otti tämän Lars Tveden innovatiivisen yhteisön. Pienet yksiköt, joissa on muutosagentit mukana, verkostoidutaan, on yhteinen muisti. Sitä olen kiinnostunut itse, että mitä sillä tarkoitetaan. Mutta joka tapauksessa sitten tämmöinen kilpailu tai oikeastaan kilvoittelu. Eli nämä asiat itse asiassa ratkaistaan pienissä yksiköissä, muutosagentit verkostoituneina, yhteistä muistia hyödyntäen, keskinäisessä kilvoittelun hengessä. Silloin ratkaistaan ilkeätkin ongelmat, ja minusta se oli aika jotenkin kiva asia. Se oli positiivinen ja ihmisläheinen. Kiitoksia kaikille teille, ja tätä raporttia löytyy sähköisen muodossa, paperisen muodossa, ja mielellämme tätä sanomaa teille sitten jaamme jatkossakin, että niin kääntykää meidän puoleen ja antakaa palautetta. Kiitoksia.